Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa maanantai-aamua. Tästähän se viikko taas lähtee eteenpäin. Ja katos, kanava uusi jäsenyytensä, hienoa kanava. Hyvää huomenta vaan. Toivottavasti tässä nyt äänet kuuluu, katsotaan se nyt vielä. Tää vähän temppuilee taas tää kamera, mutta katsotaan jos se toimisi. Toimiihan se. Sitten äkkiä kiinni toi välilehti, se ei kestä sitä auki Tämä ei kestä tämä tietokone kahta välilehteä auki. No huomenta vaan Katja. Mites Katja tykkäät kämpästä? Vähän tässä pistin aamusta pökköä pesään ja vähän isohkoa kyllä toi kahvikuppi, että saa nähdä miten pystyy toi juomaan. Huomenta vaan, joo. Sä oot jo hirsy. Joo, näin on, kyllä. Komiat on puitteet. Tiedättekö mitä, arvoisat katsojat? Eilen tuli nyt sitten haettua keväiset asusteet. Mä sain alle 100 koko vaatekerran, eli housut, takin ja kengät. Periaatteessa kävi tuuri, kun mä kävin tuossa Prismassa, Kalevan Prismassa, niin kävi semmoinen tuuri, että ostin nuo kävelykengät ja ne olisi maksanut noin 30, mutta siitä tuli alennus tuolla mobiilisovelluksella, niin sain ne 23 € kengät, ne oli kyllä halvat. Joo, ja sitten tuommoiset verkkarit ja tänään oli tarkoitus lähteä vähän niin kävelemään tonne, mutta eihän tonne nyt viitti lähteä, kun jumalauta lunta tulee heti ja räntää, kun kevätvaatteet hommattu, talvivaatteet meni pesuun jo. Ja oikeastaan toi talvitakki lentää roskikseen, se oli jo revennyt sieltä sun täältä. Niin periaatteessa kävi sillä tavalla, kun mulla tämä vaatekerta oli niin huono, mulla oli niin huonosti näitä vaatteita ja sitten nyt mä tein sen päätöksen, nyt uusitaan vaatteet ja tuossa oli valmiina odottamassa tätä päivää vaatteet tuossa, että niillä lähdetään ulos ja sitten talvivaatteet on talvitakki roskiin ja muut on pesuun laitettu, niin periaatteessa mulla ei ole vaatteita. Suunnitelma tämä taivas löi nyt vastaan tähän, että nuo kengätkin on semmoiset kesäkengät, millä ei tuonne lumihanke. On mulla toki noi nastakengät vielä, mutta se nyt ei sovi sitten yhteen tuon muun vaatetuksen kanssa. Ja näin ollen kevät ei minun siltä osin vaan alkanut meikäläisen osalta. Mikä tämä lähetyksen nimi muuten oli? Onko tämä kevättä odotellessa, niin sitä saadaan nyt sitten taas odotella. Et näin tässä kävi, että ei voi mitään. Tämmöistä tämä on. Aina kun on jotain kaunis ajatus, että nyt mä teen niin ja näin, niin eipä se onnistu. Ai niin, katsotaan Premier Fantasy Liiga. Mulla se varmaan menee kyllä päin persettä, mutta 21 pistettä. No Soni toi sentään 6 pistettä. No Iisakki on vielä tulessa ja 10. päivä, eli tänään. Joo. Mun vaihtomiehet on ihan, mulla olisi niin kuin monta nollaukkoa täällä, että ei tuu pojoja. Kyllä tuolla me ollaan hävitty tää peli. 10. tällä hetkellä, niin ei tää kyllä hyvältä näytä. Ehkä se hyväksytään, että tämä kausi meni pilalle. Katsotaan sama, kun käy renkaanvaihdon kanssa. Heti kun vaihtaa, niin keli muuttuukin. Eikä. Joo, ja nyt nää tilttas tää saatana ohjaa. Kyllä tää jollain tavalla tää syöt.
No niin, katsotaan toimiiko. Näköjään tämä temppuili tää ohjelma taas. Tämä on nyt tullut ihan muuttunut tavaksi tämä, että tämä katkaisee tämän lähetyksen alussa. Tosi rasittavaa kyllä. Mä luulen, että se on tuo näppäimistö, se ohjelma päivittyy. Ja sitten tämä halusi päivittää tuon tulostimen ja niin edespäin. Niin tosi raskasta kyllä. Mutta eiköhän tässä mennä. Huomenta vaan Miia. Mites Miia selvisi viikonlopusta? Menikö kivasti viikonloppu? Nyt toimii. Joo, tästä näköjään tulee noita katkoja aina, niin hyväksytään se. Kato Seppo, huomenta Seppo, ja mukavaa alkavaa viikkoa Sepollekin. Kovia reenejä ja kovasti reitä, niin se on ihmiselle. Kyllä toi periaatteessa, niin kuin tässä iässä miettii, niin kyllä työtä kannattaa arvostaa, jos on, että kyllä se on iso osa ihmisen elämää tuo työ ja sosiaalista ja kaikkea muuta. Tulee tietty rytmi. Mialla meni kivasti, näki Annia pitkästä aikaa. Se on hyvä, että on ollut positiivinen viikonloppu niin sanotusti. Se on ihan kiva niin. Lili sanoi, että kerrankin on hyötyä siitä, ettei saanut viettää talvikappeita varastoon. Jotain hyötyä ADHD on, ei kyllä oikeasti, on elämän kokemus. Joo, minä tein sen virheen, että eilen pistin talvivaatteet pois ja hankin keväisemmän asustuksen. Ja se oli kyllä edullinen, alle 100 kaikki, mutta ei tonne nyt voi niille kyllä lähteä, että se on niin kuin toivoton tapaus. Ei tässä nyt oikein kestäisi tämän pienen taudin jälkeen, niin ei tässä kestäisi kyllä ei kestäisi ei tässä kestäisi kyllä kompastella tuolla. Ai, Goldmanin alkaa kurkkukivulla, harmi juttu. Niin, ei kai vaan ole toi influenssa iskenyt. Joo, lunta tulee ulkona ja räntää ja ei ole kyllä mutta sanotaanko näin, että mulla on vuorokausi mennyt ilman antibiootteja ja vessassa käynnit on vähentynyt. Silloin kun otti antibioottia, niin 2 tunnin välein suurin piirtein vessahätä, niin nyt alkaa olla sellainen normaali, että mennään vessaan sitten, kun on oikeasti tarvetta. Tai tulihan silloin sitä paljon tuotosta tietysti, koska se varmaan munuaiset työs ulos kaiken loskan sieltä. Niin se oli kyllä omalla tavalla raskasta. Niin viime yö meni ihan kivasti sinänsä. Ja tuli nähty taas niin omituisia unia, että ei TV-viihde ei ole mitään, kun katsoo näitä unia, mitä on. Goldman parisen viikkoa lunssa, joka kesti 5 viikkoa. Oho, sulla on huono kyllä. Laksi. Ja tuossa muuten eilen, kun tuli haettua noita asusteita, niin piti ottaa kasvomaskeja, niin eipä ollut kasvomaskeja. Eli kaupassa oli kasvomaskit aika finaalissa. Sitten oli jotain semmoisen rakennusmaskeja, missä on se muovinen tötterö tuossa ja muuta, mutta ei se oikein ole semmoinen musta pieni siro kasvomaski, niin se on ihan hyvä. Eihän mulla ole enää nyt rautarunnan hommiakaan kasvomaskeja, nehän olisi kova nyt tietysti. Joo, mutta täytyy katsoa, jos tuossa jossain vaiheessa tässä kasvomaski, kun jos joutuu matkustelemaan tässä, niin kyllä mä pidän kasvomaskia. Ei tässä niin kuin oikeasti, kun miettii, että mulla oli se hankala flunssa oli ennen tätä, kun meni tämä umpisuoli, niin sitten monta viikkoa on kyllä mennyt tosi heikosti, mutta nyt on ihan hyvältä näyttää. Vieläkö pääsisi kuntosalille? Hyvin olet varantunut. Kyllä tämä vaikeaa on vielä ollut, kun tämä oli niin pahaksi päässyt tämä vaiva oli päässyt niin pahaksi, että meinasi oikeasti lähteä nirri niin sanotusti. Toinen kerta elämässä jo tämmöisen sairauden takia. Niin oli hyvin lähellä, että viime hetkillä menin tuonne ensiapuun.
sitten kun olisi vielä pari päivää pitkittänyt, niin sitten ei olisi tarvinnut enää lähteä sinne ensiapuun. Niin tiukassa oli tilanne tässä kohtaa. Ja kyllä se sitten huomaa myöskin, että kun tästä toipuu, niin kun siellä on ronkittu joka suunnasta, niin kyllä se kivut on ollut sen mukaiset sitten myös. Joo, onneksi selvisi. Joo, se on tämä Suomen hyvä terveydenhoito, tai siis erikoissairaanhoito, niin Suomessa on hyvää kyllä. Erittäin hyvin sanottu, runnari on allerginen broileri. Joo, näin on, se pitää paikkansa. Kivut oli niin epämääräiset. Sitä haki niin kuin monenlaista ruokamyrkytystä mä epäilin, ja sitten mä epäilin, että allerginen broilerille. Ja kun mä rupesin etoon ajatus broilerista. Mutta nyt on makea kämppä. Joo, tää on mun ykköskämppä ja kakkoskämppä on sitten Tampereella. Mutta tää on mun ykköskämppä ja kyllä tuossa aurinko paistaa kivasti tähän sisälle. Katja sanoi, että olihan ne tulehdusarvot aika hurjat. Oli ne kyllä, joo. Oli ne kyllä aika kovat. Ilit sanoi, että täytyykin tarkistaa viimeistä ennen päivää omista kasvavarastossa jotain viisrasia. Mitä helvetti, onko niistä käyttöä viime parasta ennen päivää? Mä en ole tiennytkään. Mä en olisi ajatellut, että niissä voisi mennä näin. Mutta erittäin hyvin sanottu, kun sä sanoit tämän äsken, että epäili olevansa allerginen broileri, niin sähän otat siellä minusta oppia, kun sulla alkaa mahaa särkeä, niin sä menet suoraan lääkäriin. Mutta sulle tulee mieleen, kun nipistää tuolta alhaalta, että perkele, nyt ei tehdä niin typerästi kuin runnari teki, vaan mennään lääkäriin. Että tämähän on hyvinkin tämmöistä niin opettavaista tarinaa. Jälkikäteen se aina naurattaa, mutta näin se vaan on. Näin se on. Koska enää mä olen mikään lääketieteen opiskelija, mutta kyllä mä olen aika monta vaivaa hoitanut ihan päättelyllä. Ja hei, nyt pitäisi tuolle Jaanalle antaa erikoiskiitos. Taideaitta Jaanalle, niin erikoiskiitos tässä aamusta. Mä en tiedä, Jaana ei varmaan paikalla, mutta jos on jälkilähetyksen katsoo, niin erikoiskiitos Jaanalle siitä, että eilisessä lähetyksessä Jaana puhui näistä gluteenittomista tuotteista, mitä hän on tehnyt, niin mä oon itse siirtynyt myöskin gluteenittomaan tuotteisiin. Eli se on ollut iso askel tässä, kun on aina ruisleipäihminen ollut ja niin edespäin. Ja mä muistan joskus 15 vuotta sitten, kun tuli itse tehtyä kaikki gluteenittomasti, ja silloin oli näitä valmistuotteet pakasti, näitä Moilasen tuotteita, ja ne oli kamalan pahan makuisia ja huonoja. Mutta nyt on tuommoisia uusia näitä Moilasen tuotteita, mä tiedän uusia, no onhan ne 15 vuodessa uusiutunut. Mutta kun on näitä Moilasen uusia tuotteita, niin toi leipä, niin se on jopa helvetin maukasta. Mä yllätyin oikein. Tukka pystyssä ihmettelin, miten hyvää voi olla noin Moilasen tuotteet. Eli eilen tuli haettua gluteenittomia jauhoja ja sitten Moilasen erilaisia leipiä ja rieskaa ja niin edespäin. Eli periaatteessa nyt siirrytään gluteenittomaan ruokaan. Ja tässä on Jaanalle iso kiitos, kun hän muistutti taas, että tämmöinenkin vaihtoehto on. Että mä oon tehnyt itse paljon gluteenittomia tuotteita, mutta vuosia se on jäänyt, on vehnäjauhoja, ruisjauhoja ja muuta. Niin ehkä tästä nyt saa myöskin siltä osin ruokavalioon muutettua. Ei tule turhia leipiä syötyä. Että painon kannaltahan se on se, että ne turhat leivät, mitä tulee syötyä, niin se on huono. Ja äsken kävin puntarissa aamussa, niin vähän yli 110 kiloa, eli sairaalassa mitattiin, silloin kun menin sairaalaan, niin oli joku 116 vuosi, 117 oli paino, ja sitten kun sairaalassa, kun nesteytettiin aika kovasti niin paino oli 118 kiloa sairaalassa, yli 118 kiloa, mä oikein ajattelin, että huh. Ja niin, nyt kun kävin tuossa Vaassa äsken, niin pikkasen päälle 110 kiloa. Eli aika hyvin on tämä tullut paino alas. Eli sanoi, että onhan se niin, että vatsavoiva tulee vaan kaikessa, niin ei heti lähde jos vähän kivistä. Se on totta näin. No oikeastaan täytyy siinä mielessä tämä erittäin hyvin sanotun kanssa, vaikka hän minua aina
jallittaa täällä, niin täytyy hänen kanssa olla samaa mieltä, että mullahan oli aika kova vatsakipu tuolla alhaalla tuossa jo viikkoa aikaisemmin ja kuumet oli 3,8, mutta silloin ei vielä ollut se herääminen, mutta sitten alkoi olen tuossa silloin keskiviikkona, niin se, että kun mä istuin tässä, niin mä en oikein jaksanut kävellä vessaan eikä sänkyyn, eli niin huono oli tilanne siinä vaiheessa. Erittäin hyvin diagnosoi eturauhassyöpä. Multahan otettiin kaikki mahdolliset testeet, ei löytynyt mitään syöpää viittaavaa, eikä mulla ole eturauhasongelmia. Niin, mulla on eturauhanen, voi hyvin, kiitos vaan ammattitaitoisesta diagnosoinnista. Mulla oli ongelma nyt, että mun umpisuoli oli tulehtunut ja se pääsi poksahtamaan, että se oli tässä se ongelma. Ja se on nyt hoidettu ja mun mielestä kaikki muutkin ongelmat on nyt niin kuin vähentynyt, että kyllä tuo raju antibioottikuuri niin vie kaikki hyppykupat ja kaikki mennessään, että se on siinä mielessä hyvä. Eikä sitä nyt tarvitse. Jos mä menen ensiapuun, umpisuoli on räjähtänyt, niin meinaatko että rupeaa tutkimaan ja eturauhasta? Kannattaisi nyt vähän miettiä. En mä tiedä, mitä sä nyt noin typerää rollaat. Ei jaksa oikeasti noin typerää juttu. Mutta jos se sulle on tärkeä, niin käy ihmeessä nyt tutkimassa. Mutta ei mulla ole sitä probleemaa. Mä toki menen kyllä, jos on sellainen ongelma, totta kai mä menen, mutta ei ole mitään siihen viittaavaa kyllä. Mutta sä haluaisit, että mä menisin nyt turhan takia sinne rasittaa terveydenhoitoa. Joo, se trollailee tuossa tuommoista typerää. En mä tiedä, mikä tuossa on nyt taustalla. Jos mä menen lääkäriin sen takia, että ensiapua, että mulla on umpisuoli puhjennut, niin eikö se niin kuin älyä sitä? Meinaatko, että se eturauhanen ja umpisuoli on sama asia? En mä oikein tiedä. Sillä antibioottimäärällä lähti varmaan alkavat runssapököt sisään. Mä luulen, että siinä lähti kyllä kaikki, että orastavatkin. Ajattelevan runnarin parasta. No joo, ajattelen nyt sitten. Mutta älä nyt jauhaa tämmöistä typerää paskaa, ei Niko jaksa vaan. Mennään sitten eturauhastesteihin, kun se jos semmoista tuntuu. Eihän siinä mitään sen kummallisempaa. Kyllähän mä tästä opin sen verran, että jos on jotain oireita, niin sitten ajoissa pitää mennä lääkäriin. Se on ihan totta. Siinä olet oikeassa, mutta ei mulla ole mitään semmoisia oireita, niin mä silloin lähde semmoisia hoitelemaan. Ei se mulle mikään niin kynnys ole, että tuollahan siis niin sairaalassa joka reikä aukaistiin, eli siellä meni no nenäletku ennenkin, tai nenäletku ennen ollut, vaan siis on kuvattu nenän kautta keuhkot, mutta nyt oli nenämahaletku ja sitten peräpuikko työnnettiin ja mä en tiedä sitä, oliko katetri, en osaa sanoa. Ei ainakaan silloin, kun mä heräsin ollut, en tiedä. En osaa sanoa siihen. Miltä tuntui nenäletku? Se oli vielä ihan hirveätä. Se oli siis ihan hirveätä, että semmoinen muoviletku työnnettiin tuosta nenästä ja sitten se tökkäsi se vielä tuonne taas johonkin rustoihin. Ja sitten se meni tuolla alas, sitten piti juoda vettä, että sai nieltyä sitä letkua. Ja sitten kun se oli siellä paikan päällä, niin jos mietit, että siinä on se teline, mihin se valuu se neste sieltä pikkuhiljaa, niin kyllähän se niin kuin, et pysty tekemään oikein mitään siinä. Ja sitten se nenäletku, kun otettiin pois, kun se vetää sen, niin se muuten vasta sattuukin, kun se nenäletkuhan vähän jymähtää tuonne sieraimeen sisälle, kun se työnnetään sinne, niin se oli kyllä kivulias kohta kanssa. Ja se oli ihan musta se letku, mutta se voi johtua siitä, että mä join silloin aikaisemmin, tai otin vatsalääkettä, niin siinä oli mustaherukkakiisseliä. Niin vielä ei tiedä, että onko pahimmat vauriot tullut. Ei tiedä vielä. Tämä on vielä vähän kesken tämä homma, mutta ehkä se tässä
maltilla. Sitten kun mä pääsen kuntosalin käymään ja tehtyä kohtuullisen reenin, niin sitten se on vasta ohi. Ei tämä vielä ihan ohi ole. Että on tässä semmoisia, että unet on vähän katkonaisia. Ja sitten mä yritän tuota vatsaa saada kuntoon. Mua niin aikamoiset närästystä vähän tullut näistä kipulääkkeistä. Mä en ole kyllä monen päivän nyt enää syönyt niitä, mutta en mä tiedä mitään lehden lukemisesta. Mä en yleensä lue mitään lehtiä. Mä en ymmärrä, että sanokaapas arvoisat katsojat tämän trollin juttuja, mitä se niinku, sehän niinku ei ymmärrä yhtään mitä mä puhun, että mitähän se tarkoittaa tossa. Eikö se ole omituinen ajatus? Tämä on vähän niin kuin pandamainen ajatus vai? Eikä tämä nyt pandan nimimerkki taas. Jotenkin niin lapsellisia nämä kommentit. En mä käsittääkseni mistään lehdestä puhunut yhtään mennä. Täyttikö ne sun vatsan nenämahaletkulla? Ei vaan sieltä otettiin ainetta ja ilmaa pois. Ei ole mitään jälkitarkastusta tässä ja sitä mä ihmettelen. Eli mennessä oli magneettikuva ja sitten oli suoraan leikkaukseen. Mutta jotenkin tuntuu siltä, että olisi niin kuin ehkä ajatellut, että siinä on joku takaisin. Että ainut mitä oikeastaan on, että kuumetta tarkkaillaan tässä. Ja sitten jos kivut lisääntyy rajusti, mutta ei mulla nyt oikeastaan, mä en ottanut särkylääkkeitä, että ei voi niinkään sanoa. Mutta on siis semmoisia tuntemuksia vielä. Joo, no jo vähän jotenkin niin lapsellisia nuo nimimerkin kommentit, että mä mitään lehden lukemisesta puhunut. Mutta mä tarkoitan lähinnä, kun on nenäletku, niin syöminen olikin mahdotonta ja lisäksi vessassa käyminen on aika hankalaa, kun tuo sairaalassakin jotkut niistä vessoista oli niin pieniä, jos sit lähdet sitten vessaan sen mahaletskun kanssa, niin se ei ole mikään mukava kokemus, ainakaan isolle asialle. Katja, sä oot erikoistunut tsekkaus. Ei ole mitään jälkitsekkailua. Et siinä kun vaan sitten jos tulee jotain, kuume nousee tai kovat kivut, niin se on ensiapua suoraan. Ai sä tarkoitit Mialle? No sitä mä vähän ihmettelinkin, että mitä sä oikein sekoilet siellä. Joo, eli ei ole mitään semmoista jälkikontroa. Omaa tilaa pitää tarkkailla ja mä oon nyt ottanut kuumetta tässä, niin 3 kuutta on ollut, että ihan ok. Ja ei mulla mitään kipuja. Nyt muuten viime yönä oli ensimmäinen kerta, kun mä olin kyljellään semmoisen puolisen tuntia. Nyt sitä ennen koko ajan pitänyt selällä olla, kun ei oikein voinut kääntyä, kun se on heti jollain tavalla tuntemuksia aiheuttanut. Niin viime yönä olin niin puoli tuntia jo kyljellään ja tyyny sylissä, että jumalauta, kyllä se tästä lähtee. Nämä on semmoisia pieniä etappeja ja eihän normaali oloissa tämmöisiä edes ajattele, kun hyppää sänkyä ja pyörii miten sattuu, mutta nyt oli semmoinen hetki että tietoisesti menin kyljellä ja puoli tuntia pystyin olemaan, eikä tuntunut missään. Mutta sanotaanko nyt, että torstaina pitäisi olla sitten jo kohtuullisesti tuo kunto, että 2 viikkoa siinä on se aika, ettei pitäisi olla pikku semmoisia viiltoja on vielä, mutta on ne kyllä mennyt hyvään suuntaan. Jos vertaa niitä ensimmäisiä päiviä, ne kivut oli äärettömän kova kyllä, että yöllä piti sanoa, että nyt tarvii jotain, että nyt tästä ei tule mitään, niin ne antoi jotain liuosta suuhun suoraan ja se sitten auttoi kyllä, että mutta oli kyllä aika voisen hankala. Mutta joo, tässä loppuviikosta pääsee varmaan omalle kämpälle, että mä oon vielä täällä vapaa-ajan asunnolla täällä Tampereella, mutta pääsee pois Tampereelta, niin se on voitto taas. Niin, kuten mä olen kertonut, mä en ole asunut Tampereella enää, viime vuonna muutin pois jo Tampereelta, mutta tämmöinen vapaa-ajan mesta vielä on.
Huomenta vaan Samu. Ja se on kyllä ihan siinä mielessä hyvä, jos tarvii matkustaa tai jotain, joku välietappi. Katja, sä oot oikealla kyljellä parempi pötköt kuin vasemmalla, se mihin sekin perustuu. Ja se perustuu siihen, että umpisuoli on oikealla puolella. Mutta kun tässä on juuri se, että mä yritin vasemmalla kyljellä olla, koska tuossa on niin joutunut aina kierrähtää oikein kautta, kun on noussut sängystä, niin vasemmalla kyljellä puoli tuntia eilen oli, ja se oli kyllä riemastuttava asia. Mutta nämä on semmoisia juttuja kanssa, että yöllä kun menee nukkuun, niin tämmöisiä kun rupeaa miettimään, niin se ei sitä unta sitten saa. Mutta joo, lunta sataa ja en tiedä. Ei me mitään vuokrata missään. Niet ponimaan. Mä en oikein perehtynyt AirPnään muutenkaan, että periaatteessa voisi olla Espanja-kokeilu sekin kyllä, mutta en ole siihen perehtynyt kyllä. Ilmeisen kätevä systeemi se on, mutta nythän oli silleen juttu, että oli Espanjassa, niin AirPn-kämpät on jopa kalliimpi kuin hotellihuoneet, eli se on mennyt, se hinnat on noussut noissakin niin paljon. Timpurihan voisi kertoa paljonko toi Tampereen AirPn-kämppä maksaa vuorokausi, niin ei se mikään halpa kyllä ole. Katja sanoi, että muista kun olkavarsin murto ei pystynyt eikä saanut maata kummallakaan kyljellä 3 kuukauden niin alkanut. Muista kun aina tottunut nukkuu juomaan kummalla kylvä. Joo, se on totta. Mulla on sama, että mä oon aina tottunut kyljellä nukkuun. Niin selällä kun oon nukkunut tässä nyt useamman viikon, niin kyllä se niin kuin rupeaa aina yskittää yöllä ja kaiken näköistä muuta. Että se on hankala kyllä. Kun on tottunut sille rennosti kääntymään tarpeen mukaan. Se kun näkee jonkun hyvän unenkin ja joutuu sen selällään käsittelemään sen unen, niin se on hankalampaa, kun pääsee kyljelle ja pystyy juoksemaan unessa mukana tai jotain muuta. Kyllä se joo, voiton puolella ollaan, ei tässä mitään. Ja hyvä puoli Jani tosiaan, että paino on pudonnut yli 6 kiloa, eli tuonne 110 vähän päälle. Pitäisikö tässä niiaa vielä alle 110 tässä seuraavan viikon aikana? Eli nytkin mä söin vain puolikkaan tuommoisen leivän ja päiväruoasta en vielä, että on tuolla jauhelijakeittoa, niin mä sitä otan, mutta mä syön aika maltillisesti nyt, niin kuitenkin riittävästi. Niin se on omalla tavalla nyt, kun ei oikein pysty noilla varusteilla lähteä tuonne ulos, tuo liikkuminen on nyt hankalaa, niin se tietysti vaikeuttaa. Niin kuin, ainahan se pitää mennä kaikki asiat vaikeimman kautta. Niinhän se meni tämä umpisuolijuttukin ja monet asiat, niin aina vaikeimman kautta. Että helpompiakin reittejä olisi, mutta ei niitä osaa mennä. Mutta toisaalta elämä on elämistä varten, että onpa sitten, vähän voin tätä vuosikaudet marista tässä, kun oli niin paha se umpisuolen pomahdus, niin vähän voin tätä jeesustella monta vuotta. Eli periaatteessa tuossa tuli yksi elämänkokemus lisää. Ei siitä nyt kirjaa saa, mutta kuitenkin. Se on aina kun siis mullahan ei aikaisemmin tämmöistä mitään leikkausta tehty, että niin tämä oli ensimmäinen kokemus ja sitä sitten miettii, kun kipuja on siellä sun täällä, että jäiköhän sinne jotain kirurgilla sisään tuonne, kun se leikkasi ja niin edespäin. Mutta kyllä mä ihmettelen sitä, jos miehet vapaaehtoisesti synnyttää, niin mitkä ne kivut mahtaa olla ja elimistö ei ole sellaiseen kyllä varautunut, että
Kyllä se vaatii intoa sekin homma sitten. Vai mitäs mieltä Katja on, kun jos miehet alkaa synnyttää ja vatsapeitteet avata ja sinne työnnetään ylimääräistä tavaraa ja otetaan pois, niin kyllä ne kivut mahtaa olla järkyttävät. En tiedä. Tuntuu vähän kyllä hurjalta touhu. Ja sama, jos miettii lihavuusleikkausta, niin kyllä kun ajattelee, kun ne siellä, no nehän vissiin tekee sen muutaman reijällä vaan, mutta kuitenkin ne siirtelee ja ronkkii sinne, niin kyllä paikat on varmasti sekin kipeät. Onneksi nyt ei ole pelkoa lihavuusleikkauksesta. Sanotaan nyt erittäin hyvin sanotulle, että ei ole lihavuusleikkauspelkoa. Että en mä niin ylipainoinen ole, että tarvitse siihen mennä, mutta joku, joka joutuu, niin otan osaa kyllä. Se on kyllä varmaan kamala kokemus. Mutta on toi syöminen semmoinen juttu, jos tottuu pienestä tai nuoresta asti syömään paljon, niin kyllä se on vaikea olla dietillä. Se on vaikeaa, kun se painoputo on niin helvetin hitaan. Eihän se toki sekunneissa tulekaan, eli kestää se vuosia, että saa paljon ylipainoa, mutta kyllä se pudottaminen on kova homma, että kaikki kunnia heille, jotka pystyvät siihen isoon pudotukseen. Huomenta vaan Kai Mikael Aalto. Miten siellä viikko on lähtenyt käyntiin? Onko uudet suunnitelmat vai mennäänkö vanhoilla? Joo, mä en tiedä sitten, jos hyppäisi pussiin ja lähtisi sillä vähän liikenteeseen, niin mutta mun mielestä räntäsade pitää kyllä loppua, että ei ole oikein varustetta nyt siihen. Mulla on niin huonosti vaatteita tosiaan, kun mä oon tässä vapaa-ajan kämpässä, niin tuolla kotona mulla on enemmän noita vaatteita, mutta ei ne tässä nyt auta, matkaa on liian paljon. Eli pitäisi reissuunkin pakata aina 3 vaatekertaa varmuuden vuoksi näköjään. Mutta en ole kyllä varautunut tähän yhtään. Ja sanotaanko näin, että Kai Mikael, sä just toi painonpudotus on minunkin riesa, kun liikunnalla ei tunnu saava yhtään pois. Joo, se on vaikeeta se liikunnan. Jos miettii kuntosalilla menee tuohon kävelyvattoon ja rupeaa katsoa paljon kaloreita menee, kun silloin puoli tuntia mennyt, niin ei siinä kovin monta kaloria ole mennyt. Jos yhden munkkipossun syö, niin siellä saa pari tuntia kävellä sitten tuolla kuntosalilla. Ruokavalio on se ainut kyllä. Ja sehän teho. Ja periaatteessa kun mä nyt siirryin tähän gluteenittomaan ruokavalioon, niin tämä on vähän haastavampi. Katsoo mitä ostaa ja kalliimpaa se vähän on, mutta tämä on semmoinen juttu niin kuin tämä kalleuskin, että jos mä ostan moilas hyvää pakastimesta, se maksaa vähän enemmän kuin normileipä, mutta siinä aikana kun mä syön sen moilasen leipän paketin, niin siinä aikana mä olisin ostanut 3-4 ruisleipää, eli periaatteessa se hinta on edullisempi, jos näin ajattelee. Huomenta vaan Eemeli, puuroa aamiaiseksi ja uuteen viikkoon. Joo. Uusi viikko alkaa, joo. Niin periaatteessa se hinta kertaostoksena tietysti moilasen leipä on kalliimpaa, mutta jos ajattelee sitä, että sitä ei tule syötyä niin paljon kuin ruisleipää, mitä tulee syötyä päivittäin, niin periaatteessa hinta säästyy siinä. Eli tässä on yksi säästökohde, arvoisat katsojat, jos gluteeniton ruoka tuntuu kalliilta, niin ostaa pakastimesta leipäpaketin, niin se kyllä kestää kauemmin kuin se, että joka kauppareissulla ostaa leipää. Katja sanoi, että kun jättää pois pastat, riisis, vehnään pois, niin saa paljon painoa pois. Jo itsehän mä en syö mitään pastaa. Eikö se pasta ole kiinalaisten ruoka? En mä sitä syö. Mutta riisiä kyllä tulee välillä syötyä, mutta hyvin vähän ja vehnäjauho pois. Onhan tuossa gluteeniton jauhoseos. Siinä on tattaria ja riisiä ja muuta, että ei sekään laihdutustuote ole. Mutta sitä ei tule samalla lailla syötyä ehkä sitten. Mutta joo, noi on pahoja noi pastat ja vehnäjauho pois. Riisiä mä en nyt pidä niin pahana, koska mä syön sitä niin hintsusti, että
Mä en oikein tykkää tuosta riisin mausta. Ja jos mä ostan esimerkiksi kaupasta on tämmöinen riisi, broileri, lämmitettävä tuote, niin yleensä mä riisiä syö siitä vaan pari ruokalusikallista ja sitten sen muun osuuden. Mä en pidä siitä riisin mausta, varsinkin kun ne jättää sen raaaksi vielä. Jänisot Utajärven rannilla leipon perunarieska on parasta. Joo, mä testaan perunarieskaa. Tämä oli Jaanan idea. Tai Jaana kertoi tekevänsä perunarieskaa, niin gluteenitonta, niin mä aion itse tehdä samaa, että Katja sanoi, että sitten lisää kasvikaa, eikä tarkoita mitään vegeneä. Ei nyt Katja mennä liian isoin askelin, että se on just Katja semmoinen juttu tässä, kun jos mä lähden muuttaa ruokavalioon, niin ei tehdä liian isoja askeleita. Eli se on aikoinaan Laihialla oli laihialaismies osti uudet kengät ja se otti niin isoja askeleita, ettei kengät kulu, niin sillä housut repes haaroista. Eli tämä on sama tilanne tässä, että jos rupeaa ruokavaliota muuttaa ja rupeaa kaiken muuttaa heti, niin siinä tulee se ähky ja housut repeää haaroista, eli loppuu se ruokavalio. Että ruokavalio pitää tehdä pikkuhiljaa, eli niin kuin asteittain porrastamalla. Ja Kai Mikaeli, kun aloittaa ruokavalion, niin heti ei tarvitse kaikkea lopettaa. Eli rupeaa vaan herneitä popsiin, vaan pikkuhiljaa. Eli jättää jotain, vaikka leivän pois, niin kuin mä oon nyt tehnyt. Mä syön nyt gluteenit leipää, mutta sitä tosi vähän. Ja sitten niin edespäin. Pikkuhiljaa, niin silloin sen huomaa yhtäkkiä, että jumalauta, mulla on pudonnut paino. Ei toki päivässä, mutta viikossa huomaa jo kyllä paljon. Että jotain sellaisia perinteisiä tottumuksia, mitä on. Esimerkiksi aamukahvi ja sämpylä, niin sekin on semmoinen, mihin pystyy äkkiä sitten sen sämpylän jättää, kun senkin voi tehdä niin, että mäkin tein sillä tavalla yhteen aikaan, että kun oli aamuleipä ja kahvi, niin mä otin pelkästään kinkkusiivut. Ja juusto kannattaa hylätä heti alkuunsa. Juusto on kyllä semmoinen suola- ja rasvapommi, mikä pitää jättää pois. Itse olen jättänyt juuston kokonaan pois. Eli pahimmat tämmöiset normiruokavaliossa olevat jutut on ehkä leipä ja juusto. Niistä kun pääsee aluksi eroon, niin sitten ollaan jo pitkällä. Syökö Katja juustoa? Ja Oltermanni tietysti niinkö. Mutta mä sanoisin kyllä, että juusto on yksi pahimmista, paljon pahempi kuin joku riisi. Niin juusto on semmoinen salakavala läskittäjä. Eli siinä on paljon rasvaa ja siinä on suolaa. Eli kevyt juusto ei muuta tilannetta kyllä mihinkään suuntaan. Tällainen kevyt tuotteet, se on vähän itsensä pettämistä. Eli kevyt tuotteessa on se, että sitä tulee sitten syötyä 2 kertaa enemmän kuin sitä rasvasempaa. Niin. Se on itsensä pettämistä ostaa kevyt tuotteet. Mäkin juon Coca-Colan ihan sokerilla, kun mä juon, ja täytyy vain juoda harvemmin. Mutta joo, se on kyllä siis päätös tämmöinen. Ja omalla tavalla mä sain hyvän alun tästä sairaalasta. Mä aina yritän hakea positiivisen jutun tästä asiasta. Eli tämmöisen kokemuksen jälkeen niin haetaan se positiivinen, paino putosi 6 kiloa, niin se on positiivinen asia. Yritetään pitää se siinä. Poitsa tumma riisi on laitettu erilainen vaihtoehto, podarit tietää. Mutta toi on omalla tavallaan siis, joo, kannatetaan Poitsa tuohon hetken kuluttua. Arkikoodejuustoa syö pari viipaletta päivässä kattia. Niin. Toi on just se niin arkirutiini, mistä on vaikea päästä sitten eroon. Mutta sanotaan tuosta Poitsulle, että mä en koe olevani laihduttaja. Eli kun mä oon ruvennut tarkkailemaan syömistä ja vähän pudottaa painoa, mä en koe olevani laihduttaja, koska se sana tekee pahaa, karsinoi ihmistä. Jos sä ajattelet, että nyt mä olen laihduttaja, niin sä silloin mietit, että tää on niinku sen hetken. Eli
jos vierataan vaikka nukkuja, menee nukkumaan yöksi, sitten nukkuu, on nukkuja. Laihduttaja on vähän samanlainen sana, että niin kuin lähdetään pisteestä A pisteeseen B ja ollaan siinä aikana laihduttaja, niin se sana mun mielestä karsinoi sitä hommaa. Et mieluummin ruokavalion muutos ja niin tämmöinen on mun mielestä parempia sanoja, koska ei tarvitse sitä miettiä koko ajan, että on joku laihduttaja. Täytyy vaan katsoa, mitä syö. Eli se on niin kuin ruokavalion muutos on eri kuin laihduttaa. Niin joo, mä oon sitä mieltä, ja että se on kyllä, käytännössä asia on sama, voi olla, mutta toisaalta se on vähän eri kuitenkin. Eli laihduttaminen on niin kuin aina lyhytkestoista käytännössä. Jotkuhan voi laihduttaa toki kauankin, mutta sitten se alkaa olla ruokavalion muutos. Mutta laihduttaminen on niin kuin lyhytaikainen, mun käsityksen mukaan. Et itse en oikein tuota sanaa omalle kohdalle kyllä sano. Mä olen pitänyt dieettejä, mutta ne on ollut kiva dieettejä. Eli mulla on ollut semmoinen dieetti, että voi syödä mitä haluaa. Paino ei kyllä putoa, mutta on kivempi syödä mitä haluaa. Ja se on ihan faktaa ja siinä valettelu tippaa. Mutta jossain tilanteessa sekin on kyllä ihan hyvä. Mutta joo, maitohappopappereita on muistanut ottaa. Ja noi apteekin tuotteet on ihan helvetin kalliita. Muutama pilleri ja ne haisee vielä homeelle ja maksaa melkein 10. Kyllä toi apteekki on semmoinen ryöstölaitos suoraan sanoen. Eli ihan tuommoiset perusjututkin maksaa ihan älyttömiä. Ja sitten apteekkihan perustuu siihen lääkkeiden myymiseen ja Kela korvaa osan, niin lääkkeet on edullisempia, mutta noilla tuommoisen ylimääräisellä myynnillä niin apteekki kerää älyttömät voitot. Ja se on mun mielestä omalla tavallaan väärin, koska mä itse koen, että apteekki on semmoinen niin kuin yhteiskunnan tarjoama palvelu sairaille ihmisille, niin siellä ei kyllä mitään tämmöisiä huuhaa luontaistuotteita saisi myydä. Eli tai sitten jos myydäänkin, hinnoittelu pitäisi olla jollain tavalla järkeen käyvää. Eli ihminen kun on sairas, niin se sitten sortuu vielä ostamaan jotain turhanpäiväisiä. Mä nauratti tuossa, kun tuli Strepsils-mainos. Silloin kun mä olin penikka, niin Strepsilsia käytettiin flunssaa. Ja ei se ikinä kyllä auttanut mitään. Eikä se ollut hyvän makustakaan, mutta se oli semmoinen, mitä hommattiin, kun oli flunssa, niin Strepsilsia. Ja sitten meillä on joku Finrexi, missä on jotain aspiriinia ja jotain onko siinä mustaherukkaa. Kun periaatteessa ostaa kaupasta tai apteekista aspiriinia liuskaa, niin ostaa mustaherukka mehuun, niin se on paljon halvempaa ja saa sitä, mitä tarvii. Eli nämä on näitä kyllä. Mun mielestä toi Finrexi menee vähän samaan kategoriaan, kun kauppa myi valmiiksi rikottuja kananmunia tai jotain tämmöisiä. Mitäs niitä muita, Katja, niitä tuotteita oli? Uussavuttomille valmiiksi rikotut kananmunat. Niin jossain muuten oli Etelänmaissa, oliko se Juha Tai videossa, niin oli niin valmiiksi kuorittuja banaaneja oli siellä videolla. Eli myytiin valmiiksi kuorittuja banaaneja, niin sekin tuntuu aika hurjalta kyllä. Katsoin valmiiksi paistettu jauheli ja siellä oli kuorittuja appelsiineja. Joo, ja Thaimaassa taisi olla valmiiksi kuorittuja banaaneja. Mutta yksi, mitä ei vielä Suomen kaupoissa saa, mitä voisi olla, niin valmiiksi kuorittuja perunoita. Teollisuudessa ja tuolla koulumaailmassa tuolla, niin sinnehän tulee valmiiksi kuorittuja perunoita, mutta niin kaupasta ei asiakas niitä vaan saa. Jani sanoi, että vuoden turhaka oli hajustettu roskapussi. Joo, olen erehdyksessä joskus ostanut sen hajustetun roskapussin. Ja sanotaanko näin, että ajatus tuli ihan sama, että kylläpä on turha tuote. Hajustettu roskapussi.
Niin joo, valmiiksi kortti peruna olisi kyllä kova. Joo. Ja tiedättekö, mikä on yksi kans turhake mun mielestä, kun vessaan laitetaan se vessaraikastin. Niin se on kyllä yksi typerämpiä juttuja toi vessaraikastin. Eli ensinnäkin niiden hajut on epämiellyttäviä. Toinen asia, kun äijätkö käy vessassa, niin nehän kusee siihen vessaraikastimeen. Vaikka moni muuta väittää, niin kyllä vaan aika useasti niin ukot kuseskelee siihen vessaraikastimeen. Se on oikein bakteeripesä tuo vessanpöntössä. Ja toisaalta sitten, jos on maha löysä, niin se roiskuu alapuolelle kaikenlaista. Että älkää ostako tuommoisia vessan raikasteita. Että vessaharja on paljon parempi ratkaisu siinä kohtaa. Tai sitten ottaa kloriiteen vessanpöntön viereen ja kun on käynyt vessassa, niin sitä lurauttaa vähän. Katja sanoi, että mies osti kerran noita hajustelepusseja vahingossa. Ihmettelee, että mikä ihmeen haju täällä oikein. Joo. Ai, erittäin lapsena niin raikasti ei niin kukaan aiku. Kyllä kusee, kun aikuiset miehet on yllättävän kovin ruikkimaan. Jos sä käyt esimerkiksi niin APC-huoltoasemilla, niin siellä on aika paljon monessa vessassa, niin ihan aikuiset ihmiset käy kuseskelemassa siihen vessaharjakippoon. Monissa huoltoasemilla on poistettu sen takia, kun ihmiset jostain syystä kusee niihin. Ihmisen mieli on sairas oikeasti, niin kun on se APC:llä se vessaharja ja se kippo, niin monessa paikassa on poistettu sen takia, kun äijät käy kuseskelemassa niihin. Se on joku vietti sekin, en tiedä mikä se on. Kapinaa. WC-harjoituksen suosittelen yhdestä tullut. Niin sä oot joskus ostanut WC-harjoitusta. WC-harja ja kloriteeni, ei siinä muuta tarvitse. Mutta joo, erittäin hyvin, ei paljon liiku sitten maailmalla, että tuolla kun käy niin huomaa, että monissa vessoissa on vessaharjat häipynyt sen takia, kun niihin kuseskellaan. Ja ihan aikuiset äijät, ei tarvitse olla mitään. Mä epäilen, että nuoriso saattaa jopa paremmin käyttäytyä vessoissa, kun niillä on vielä se ajatus siitä, että miten pitää vessassa toimia. Aikuiset tekee yllättävän paljon asioita, mitä ei uskoisi. Ja ai mistä tiedätte, että aikuiset, no mä olen nähnyt. Eikä se sen jo useamman kerran. Eikö siinä ole jo riittävästi? Ja monesti ravintoloissa on se juttu myöskin. No toki siellä on porukka varmaan humalassa, mutta ravintoloissa onko se juttu, ja siellähän ei alaikäiset käy ravintoloissa. Ja monessa muussa. Mutta ei nyt vängätä siitä, jos mä sanon, että sinne ukot kusee, niin mä oon sen nähnytkin. Ja tiedän myöskin henkilöitä, jotka tietävät asiasta enemmän, mutta ei siitä sen enempää. Mutta jos sun mielestä näin ei tapahdu, niin hyvä näin. Mia sanoi, että tuli Kulta-Katriina mainos. Voi perkele, juhlamokka pitäisi tulla kyllä. Joo, vessassa on yhtä aikaa riisuttuja malleja, koska sieltä lähti vessapaperit aina matkaan. Ja on niitä vielä jossain vessoissa on vessapapereja, että pystyy käyttämään, mutta kyllähän ne nykyisin on niistä pyöreistä tötteröistä, mitkä on mun mielestä niin huonosti suunniteltu, että jos ajattelet, että menee niin kuin yleiseen vessaan, missä on se pyöreä häkkyrä siinä, ja meet vessaan, sitten rupeat sieltä etsiä sitä päätä, vessapaperin päätä, niin se on joskus tuskallinen kokemus. Siinä pitäisi olla joku semmoinen näköluukku, missä sä näet, että missä kohti se menee se vessapaperin pää.
Koitsu sanoi, että yleisissä vessoissa harvoin vessaräkä on mennä aika kurjassa kunnossa usein. Enkä tarvitse räkä, vaan ABC-asa niin kuin miesten kuin naisten vessa. Niin, aivan. Se on jo aika hurjaa, jos naisetkin kusesee sinne vessahari, mutta voi se joku protesti olla kyllä. En tiedä. Joo, kyllä se on muuttunut tämä maailma paljon, että ihmiset on jollain tavalla välinpitämättömiä. Kai se joku protesti on sitten, en oikein osaa sanoa. Joo, pitäisikö ihmisillä olla enemmän vessakasvatusta sitten, en tiedä, vaikea sanoa. Mutta sanotaan vielä tuosta yleisissä vessoissa, jos miesten vessoihin menee, niin, niin kyllä sanotaan, että ne istuinreunat on yleensä kyllä aika tippoja täynnä niin sanotusti, että harvoin on silleen, että näyttää puhtaalta, eikä ne välttämättä silloinkaan ole, mutta se on kanssa, että se osuva tarkkuus on aika heikko, niin mä itse kyllä nostan aina ne reunat ylös, kun mä käyn vaikka sihti olisikin hyvä, niin periaatteessa mä aina teen sen, mutta monet ei sitä tee. Järjen äänisanat karmeimpia ovat vedettävät pisuat, kun niitä ei pestä tarpeeksi usein. Näin se on kyllä totta, joo. Se on kyllä totta, joo. Niin se on semmoinen tumma virtsanhaju niin sanotusti. Joskus kun raveissa on käynyt, niin se talliajolla on semmoinen tumma virtsanhaju, niin noissa vedettömissä pisuaareissa on samanlainen. Mä kutsun sitä tummaksi virtsanhajuksi, en tiedä onko se oikea termi, mutta näin. Mutta vessa-asioina tämäkin päivä meni, kun ei avaruudessa ole mitään mielenkiintoista. Koitsu sanoi, että ei pelkästään reunat vaan lattia metrin säteellä pöntöstä. niin on. Ja sama noin pisuaarien edustat, niin siinä on semmoinen aina tietynlainen tippa koko hirveä haju joka tapauksessa, kyllä vaan. Mutta toisaalta sitten kun miettii, niin onhan se kiva, että on tämmöisiä sisävessoja. Kyllä toi lankulla käyminen tai ulkovessa, niin kyllä ne on sitä ikävimpiä kokemuksia. Kesällä varsinkin tuo ulkovessa, niin ei ole vähän aikaa tyhjennetty, niin kyllä se on vaan epämiellyttävää. Siinä pörrää kärpäset ja kaikki hajut tulee suoraan siitä reiästä. Niin. Mä en tiedä sitten ulkovessassa, mulla ei ole silleen kokemusta, mutta jos ulkovessaan pistäisi joku ilmaputken sinne sen metallipöntön yläpuolelle, niin poistaisikohan ne pahimmat hajut, että ilma kiertäisi sieltä ulos. On monissa vanhoissa ulkokäymälöissä, kun sen kannen kun avasit, niin siitä kaikki hajut tuli ylös. Mutta jos siellä olisi semmoinen hajureikä ja sitten tötterö ylös, niin vetäisiköhän se ne hajut pois. Katja sanoi, että stadissa on yleisesti vessat on ihan huumekäyttöhuoneita. Joo, niin on, joo. Se on. Silloin kun mä itse asustelin stadissa, niin noita yleisiä vessoja tuli jossain kohti, niin siinä asunnottomat yöpyi niissä aika paljon. Ja ne oli suhkot siistejä kuitenkin, ne asunnottomatkaan ei halunnut missään ihan likaisissa paikoissa nukkuu, mutta nykypäivä on muuttunut, kun ei ole millään mitään väliä. Ja
Mun mielestä ehkä parantaisi tilannetta, että olisi noita asuntoloita olisi ehkä enemmän näille asunnottomien huumeen käyttäjille, jos jotain yöpymispaikkoja. Kun meillä on sellainen ongelma Suomessa, kun me ollaan niin sanottu sivistysvaltio, jos tehdään joku niin kuin tilapäinen majoitus, niin siinä pitää olla kaikki WC ja no kaikki mahdolliset jutut täytyy olla, että on asumiskelvokas. Kun vaan tehtäisiin semmoisia parakkeja yhtä yöpymistä varten, niin se voisi toimia näissä, mutta ei tehdä. Ne pitää aina tuommoisia kivijalkapaikkoja olla. Sanotaanko kasarmin majoitukset, niin tuommoisiin työmaan parakeihin, ne kyllä vähentää Suomesta asumispulaa. Toki niissä täytyy joku valvonta olla, kun ihmisiä on niin kaikenlaisia, mutta jos ne saisi sillä tavalla laitettua niin koodattua avaimen ja sitten kun tulisi tämmöinen asunnoton, niin hän saisi siitä kulkuoikeuden siihen määrättyyn tilaan ja niin päin pois. Niin kyllä se voisi olla hyvä. Se vähentäisi kyllä asunnottomuutta ja vähentäisi myöskin noista yleisissä vessoissa juttuja. Katja sanoi, että mä ihmettelen, kämppiä on tyhjinä ja miksi on edellä asunnottomia. No siinä ollaan, Katja, siis taas siinä, että kun mä sanoin, että jos on väliaikainen majoitus, niin ei sen tarvitse kyllä luksusta olla, että kustannuskysymyshän se on. Mutta mietipä, Katja, jos työmaan parakkeihin väliaikaisesti asunnottomiin majoitettaisiin, niin se voisi olla toimiva ratkaisu kyllä. Eli joku viisaampi keksi sen systeemin vaan, millä saisi sen jouhevasti toimimaan. Silloin aikoinaan, kun vuonna 1967 muutettiin Helsingin maalaiskunnan Simon kylään, niin siellä hautausmaan takana oli Simosen kylä. Ja siellä oli semmoisia, kun ei ollut saanut asuntoja, niin ne siellä eräs perhe asui vanhassa nakkikioskissa ja sitten siellä oli kaikennäköisiä latoja ja parakkeja ja kaikennäköisiä rakennelmia. Niissä asui ihan lapsiperheitä ja osa kävi Simonkylän kansakoulussa sieltä käsin. Eli 60-luvun lopussa se oli mahdollista Suomessakin. Sittenhän rakennettiin näitä kerrostalokolhooseja, minne nämä sai sitten asunnon nämä asunnottomat. Mutta siihen aikaan ja olihan tämä Remukin asusteli vanhassa junanvaunussa. Miten olisi nykyaikana? Ei varmaan onnistuisi Vantaan alueella junanvaunussa asustelu. Katsotaan, että niitä onhan niitä tyhjillään, kun Keravalle tehtiin Meluvallon motorille niistä parakeista. Onhan niitä joo, kyllä. Mutta se voi olla, että mikään kaupunki ei halua sellaista parakkikylää mailleen, näissä asunnottomuusasioissa niitä on aina ollut, niin kauan muistan, niin jollain tavalla nämä päättäjät ajattelevat, että se jollain tavalla jossain kohti menee ohi, mutta ei se mene, se vaan pahenee. Valitettavasti. Mä otan muuten kupin kahvia nyt. Pieni toi voi olla, mutta näin. Kuppi kahvia lisää, saadaan tämä Petri Horla Motti tässä otettua aamutuiva. Se on aina painopiste, että mihin halutaan rahaa käyttää. Että se on tämä suurin ongelma. Onko se Katja ajatellut siltä kannilta, jos meillä kävisi niin, että parakit hyötykäytettäisiin ja saataisiin asunnottomuus loppumaan, niin mitä silloin tapahtuisi? Silloin tapahtuisi se, että vuokra-asuntojen hinnat putoisi romahdusmäisesti. Että moni sijoittaja näkisi painajaisia, kun vuokran hinta putoisi radikaalisti, kun olisi kerran näitä halpoja majoituksia. Että omalla tavallaan
asunnottomuutta pidetään tarkoituksella, että vuokra-asuntojen hintoja saadaan korkeammaksi. Tämä on vaan näin mun mielestä. Mä en usko tässä maailmassa enää mihinkään, että joku asia tehtäisiin hyvää hyvittää. Kyllä näissä aina joku tämmöinen koira on haudattunut. Noin. Ja vieläkin toinen kuppi kahvia, eli Hourulan Motti on tänään otettu sitten. Katjasta on niissä aina takana jotain. Samaa sanottiin, että asumistuki nosti vuokran hintoja. Jos sitä ei olisi osalla olisi, niin jos varaa vuokrata, silloin vuokria pitäisi tiputtaa. Niin, näin se menee. Siellä on aina, niin kuin, aina ne miettii sen, että ei varakkaat kärsi näissä asioissa. Eli periaatteessa asunnottomia pitää olla jonkun verran, että asuntojen hinnat pysyy kohtuullisena. Tai en tiedä, pysyykö ne kohtuullisena, mutta ainakin alempana. Ja toinen asia, Katja, on myöskin se, että työttömiä pitää olla määrätty määrä, että yhteiskunta toimii. Jos kaikki olisi töissä, niin yhteiskunta ei toimisi. Palkat räjähtäisi koviksi. Jos on pulaa. Ja mietipä vielä semmoinen juttu muuten, kun tässä oli tämä Ukrainan sota alkoi, niin mä en muista montakymmentä tuhatta ukrainalaista tuli Suomeen, niin kaikille löytyi majoitus, yllätys. Eli siihen löytyi hetkessä majoitus. Montakymmentä tuhatta niitä nyt tulikaan. Niin onko Suomessa saman verran asunnottomia, niin periaatteessa samalla tavalla saataisiin Suomen asunnottomatkin hoidettua, jos tahtotila olisi, mutta ei sitä varmaan ole. Eikö nyt useampi 10 000 tullut niitä Ukrainassa? 80 000 ja eipä ne ole tuolla asunnottomina, että hyvin löytyi tilaa kyllä sitten. Eli toisin sanoen sitä asunnottomuutta ei halutakaan hoitaa. Tämä on ihan selvä juttu. Olisi se tässä vuosien varrella hoidettu, jos olisi tahtotila. Tuonne kun katsoo tuonne Jenkkeihin, jos miettii, että Jenkeissä sitä rahaa on ja kaikkea muuta. Ja jos joku miettii, että Jenkeissä ei ole sosiaaliturvaa, niin kyllä se jonkun asteinen on, mutta sielläkin on noita asunnottomia älytön määrä. Katsoo jotain videoita, niin oikein katselee, että onko tämä sama maailmakaan ollenkaan. Oliko se nyt Pennsylvania, mikä se oli, missä on näitä porukkaa pitkin katuja. Katja sanoi, että vastaanottokeskus voisi käyttää asunnottomia asioita. Niin se Katja on, mutta eihän niitä käytetä. Eihän niitä käytetä.
Oi voi. Ei tämä maailma ole valmis, kyllä tässä on nämä samat murheet, mitkä aina on. Oitsu sanoi, että harva niistä Ukraina on juoppoja, mitä täällä osa asunut on, ei tietty kaikki ole, mutta voisi kuvitella suuri osa käyttää päihteitä. Niin, Poitsu, toi on mielenkiintoinen juttu sinänsä. Toi on mielenkiintoinen juttu sinänsä, että onko päihteet aiheuttanut asunnottomuuden vai asunnottomuus aiheuttanut päihdeongelman. Eli tästä ei tiedä ihmisen kohdalla kummasta on kyse, koska molempi vaihtoehto on mahdollinen. Eli kun jää asunnottomaksi, niin sortuu päihteisiin, ja sitten jos on päihteitä käyttää paljon, niin sortuu asunnottomuuteen. Eli tässä on monta juttua, mitkä ei tietysti ole kaikilla samanlaisia. Katsotaan tai veikkaan, että käytössä valtiosponsaa sama, mitä turvapaikan hakijasta. Niin joo. Mutta eihän noita enää pitäisi tulla noita turvapaikanhakijat, kun Purran hallitus rötköttää menemään. Eikö se ole loppunut tämä pakolaisvirta? Vai mitä, onko siinä tapahtunut mitään siinäkään asiassa? Mä katsoin tuossa, että Purran hallitus on nyt voimassa, niin kouluihin tulossa islamin oppi mukaan aineeksi. Mä en oikein tiedä sitä, että miksei Suomessa voisi olla vaan niin kuin suomi ja englanti noin kielet. Toki joku puhuu kaksikielisestä maasta, niin ruotsikin pitäisi ehkä olla, mutta kyllä mielestäni suomella ja englanti riittäisi ihan hyvin tuossa koulussa. Niin niillä oikeasti tavallinen puljonen tekee. Ja mun mielestä islamia opetetaan jo halukkaille, eli kouluissahan on islamin oppilaille omat oppitunnit. Mitä tekemistä islamin opiskelun kielten kanssa? No kyllä se on vähän Seppo, jos puhutaan islamista, niin vähän niin kuin yksi yhteen kuitenkin. Sitten puhuttaisiin arabikielestä. Mutta se ehkä menee siihen, niin se ei välttämättä mene siihen kielijuttuun, vaan tuohon uskontoon. Eli siis, mikä se nyt on nimeltään nykyisin tämä uskonto ja mikä onko se valinnaisoppi vai mikä tämä on? Ehkä se menee siihen kategoriaan eikä niinkään kielelliseen, joo, totta. Mutta periaatteessa siinä on sama opiskelu, koska islamissa opiskellaan sitä Korania ilmeisesti. Niin se on myöskin kielellistä samalla tietenkin. Mutta mä oon sitä mieltä, että suomi ja englanti riittäisi hyvin kyllä koulussa. Niillä oikeasti tavalliset pulliaiset tekee jotain. Sitten näitä on näitä erikoisjuttuja, missä voi noita opiskella. Ja se on vähän sama kuin meidän uutiset tulee nyt niin monella kielellä kanssa, venäjäksi ja saameksi ja niin edespäin. Seppo sanoi, että se oli vain opetusesitystä, ei tarkoita vielä juuri mitään. Seppo. Esitykset johtaa aina johonkin juttuihin. Muistapa Seppo autoverokin. Sekin oli ensin esitys ja sitten tuli väliaikainen ja sen jälkeen se on sitten ollutkin. Suomessahan aina ajetaan päätöksiä läpi, että ne ei vaikuta oikeastaan mihinkään ja totuus on aina aivan toinen. Mutta eipä tuolla mulla mitään merkitystä, että jos tommonen tulee kouluun, niin sitten tulee. En mä ole kouluun kyllä menossakaan, niin ei sillä mulla mitään merkitystä ole. Voihan se olla kotiuttamisen kannalta jollain tavalla ehkä hyvä, tai ei kotiuttamisen, vaan kotiutumisen kannalta. Seppo sanoi, että jäämme odottamaan, että Purran aikana tuo esitys menee läpi. Katsotaan Seppo. Jännitämme Seppo yhdessä tätä asiaa. Tai en mä nyt tiedä jännitääkö, mulle se nyt oikeastaan ihan sama. Ei tässä iässä oikeastaan ole sellaisia asioita, millä on enää mitään merkitystä.
näin se vaan on, että kun paljonko on nähnyt kaiken näköistä, niin ei oikeastaan mitään jaksa enää säikähdyttää. Ehkä suurimpia hetkiä on se, että Suomi voitti jääkiekossa maailmanmestaruuden. Nuorena ajattelin sen mahdottomaksi, mutta sekin tapahtui. Ja toinen tietysti oli Suomen Euroviisun voitto. Että onhan tässä semmoisia elämässä semmoisia tapahtumia, mitä ei olisi uskonut tapahtuvan. No ehkä Suomen liittyminen NATOon oli myös semmoinen, mitä mä en olisi uskonut ikinä, että tapahtuu, mutta näin se vaan menee. Ja nythän me voidaan tästä luontevasti siirtyä aiheeseen Vöyrin kunnan sankarit, eli tämä, no Seppo kerkesi edelleen, just oli alustamassa Seppo tässä tätä Ruotsin Euroviisun. Seppo kerkesi jo kesken juontajapuheen hypätä suoraan. Niin siis kappalehan on aivan paska. Siis toi Pastuu-kappale, se on aivan paska. Se on mun mielipide. Mutta se, että ruotsalaiset on valissa edustajaksi, se on vähän myös semmoinen omituinen juttu että kyllähän toi tuollaiset Vaasan kupeessa vai pikkukunnalle tuo toki jonkunnäköistä mainetta ja jotain muuta. Voi jopa elinkeinoelämä auttaa ja niin edespäin. Mutta kappale oli mun mielestä täysin paska. Ei tule voittamaan Erika Wikmania kyllä. Wikman voi sanoa, että ich kommen. Seppo sanoi, että tulee raikaamaan Suomen sovessa toi biisi. Joo, Seppo, voi olla näinkin kyllä. Se on totta. Se on vähän aikana, kun jääkiekossa oli se The Gliederin. Niin sehän soi kanssa joka paikassa ja joka kännissä porukka lauloi. Niin voi olla toi Pastulaulukin sitten. No en tiedä, se on vähän vaikea juttu. Se oli Vöyrissä soitettu jossain hiihtokisassa niin koko ajan sitä kappaletta. No joo, se on tietysti voi olla tarttua. Mua vähän karsasta ruotsin kieltä siinä kappaleessa, niin se on mulla ehkä tuo ruotsin kieli vähän tekee sen, että suomalaiset ottaa Pastukansa enemmän kuin Wikman. Tohon mä en usko, Seppo, kyllä. Toi ruotsin kieli estää sen. Mä oon kyllä niin suomalainen, no joo, mä en voi sanoa perussuomalainen, koska en ole poliittisesti aktiivinen henkilö, mutta muuten mä olen kyllä niin umpisuomalainen, että ruotsiksi laulettu kappale, niin se ei kyllä meikäläistä sykähdytä. Että olihan tuossa Wikmanin kappaleessakin kyllä Saksaa, mutta vähemmän, mutta joo. Kohta olemme viisaampia, eikös ne alappia? En tiedä kyllä, koska alkaa. Mulla on vähän jäänyt tässä tämän pienen lomareissun aikana niin monet asiat jäänyt seuraamatta. Että tässä on aika paljon oltu vaan ja jalat pöydällä ja katsottu telkkari. Että mulla on toi kaikenlainen seuraaminen jäänyt kyllä hyvin minimiin. Mian mielestä hyvä biisi se Sauna Pastuu. Niin, se on makuasia, enpä toki tuomitse siltä osin, että mä itse en vaan tykkää siitä. Niin, sä paljon käyttää TikTokin videoissa. Voi vitsi, mulla on muuten ratikkavideo ladata, mutta mähän laitan tuon taustalle. Mikä sen kappale, onko se Pastu sen nimi? 13.5. No onhan siellä Seppo vielä aikaa. Tässä ehti umpisuoli pamahtaa vielä pari kertaa ennen. Mulla on semmoinen käsitys kyllä, että nyt mulla ei pitäisi enää umpisuoli pamahtaa. Että se homma olisi tässä elämässä hoidettu, mutta en tiedä. Maailma on täynnä ihmeellisyyksiä. Pada Pastu. Joo, mä voisin laittaa kyllä mun ratikkavideon. Tuosta lataan tänään yhden ratikkavideon, niin pannaan para Pastu sinne taustaan.
Joo, hyvä idea Mia tuossa. Vaikka ei mun TikTok-video, vaan YouTube-video, niin para pasto taustalle. Näinhän me menee. Silloin kun oli tämä Windows 95 niin Windows 95 band, niin mulla oli videoissa oli sen kappale taustalla. Mutta mä en ole muuten, hei, Erika Wigmanikaan käyttänyt tänne mun videossa. Nythän mulla on monta virhettä tullut tehtyä. Löytyisiköhän mulla tuosta 2 ratikkaa puhelista, että laittaisi tämän Erika Wigmanin. Sehän sopisi hyvin, kun ratikka tulee pysäkille, kommen. Se sopisi hienosti siihen. Ja pastu. Mutta en mä tänään kyllä lähde minnekään liikenteeseen, että kuvaamaan mitään, että kyllä mä taidan pysyä sisällä. Täytyy tehdä tuossa sisällä kävelylenkkiä ja niin edespäin. Että odotetaan ilmaan suosiollisempi. Koska Seppo se kevät nyt oikeasti alkaa? Stadissahan varmaan lunta ei enää ole näkynytkään vähän aikaa, mutta milloin se alkaa, niin että voi sanoa, että nyt on kevät. Pitääkö siinä odottaa Euroviisuja? Joo, tuossa on hyvä video. Tai idea. Mä laitoin tuossa, eilen latasin muutaman videon, ratikkavideo. Mä laitoin suosikkikappaleet. Mä en ajatellut ollenkaan tätä pastua. Katja kuuntelee reaktioita ympäri palloa tuon biisin ja kaikki oli ihmeessä nähdään suomalaisen, kuten se saunakin. Joo, mun täytyy katsoa reaktiovideot kanssa, ne on kivoja. Seppo, sä oot lauantaina kovinkin kevästi ulkona, +10, aurinko paistaa, melkein teepaitaa päälle. Oho. Mulla muuten jäi viimeksi Helsingin käynnistä mieleen. Helsingissä saa hyvin kuvattua ratikoita, kun menee siitä asemalta siihen oliko se Simon katu siihen ylös siihen missä on se ostoskeskus, mikä se nyt olikaan nimeltään. Onko se Kluuvi vai mikä se nyt on? No kuitenkin, siinä matkalla niin ratikat aika ahkerasti kulkee ja siinä saa hyvin kuvattua ratikoita. Se oli oikein riemuisa retki. Ja sitten tuli käytyä Korkeasaaressa ja Korkeasaari on ihan tylsä paikka, se on aina ollut sitä. Eli jos siellä on jotain tiikereitä ja leijonia, niin ne on päivällä piilossa ja niitä näy siellä. Ja muuten, mutta se dinosauruspuisto oli kyllä hieno. Hienot siitä pisteet Korkeasaarelle, sen takia kannattaa käydä kyllä, jos sitä on vielä tänä vuonna. Se oli kyllä hyvä ne äänet ja ne muutenkin, niin olisi pitänyt kuvata vähän enemmän sitä hommaa. Mullakin oli semmoinen tilanne, että mä meinasin, että mä saisin jääkarhun, vaan siis normikarhun ja saisin tiikerin ja leijona, mutta niitä ei vaan oikein näkynyt. Tai vähän näkyi, mutta ei silleen, että olisi saanut oikein video, niin se meni vähän kiville se reissu. Mutta se dinosauruspuisto oli kyllä hieno. Tai hieno hyvä. Se oli kyllä hyvin toteutettu. Eli sen takia jo kannattaa Korkeasaareen mennä. Ja sattua sitten sattumalta sieltä jonkun hyppyrotan näille ohi mennä. Joo. Ja vähän jotenkin tuntuu, että esimerkiksi Espanjassa eläintarhat, niin ne on paremmin suunniteltu, että niissä on ne lasiseinät ja muutenkin ne ehkä pitää niitä eläimiä sitten aktiivisena just silloin, kun porukkaa tulee. Eli Linnanmäellä, kun tuolla Korkeasaaressa, niin nehän on siis päivisin nukkuu ja torkkuu ja on piilossa lähinnä. Ja sitten on kauheat kalterit siinä, ettei siinä oikein pääse kuvaa eikä näkään hyvin. Että Korkeasaari on vähän huonosti suunniteltu. Se on suunniteltu aikana, jolloin ihmisillä ei ollut kännykät ja kamerat mukana. Ja sen huomaa kyllä sitten sen jutun. Olihan siellä sitten joku ruokailuaktiviteetti, mutta se oli joku määrättynä aikana. Mutta koska Seppo se ratikka menee Korkeasaareen, eihän siihen enää pitkä aika varmaan ole. Sehän olisi näppärää mennä rautatieasemalta suoraan ratikalla Korkeasaareen, niin se olisi kyllä
Eihän se pussikaan tietysti hankala, mutta siinä on se sillan kävely ja sitten se tulee vähän huonoon paikkaan se sillan pääty mun mielestä, mutta milloin valmistuu raitiotie Spora Korkeasaareen? Ratikka menee aiemmin Hakunilassa vastaan Korkeasaareen. Joo. Oliko eilen veikkausta? Oli joo, en ole kattonut kyllä tuloksia. Seppo ei tiedä. Mutta sitähän rakennettiin, se oli pitkällä mun mielestä se rakennus siellä Korkeasaaressa jo silloin. Sepon mielestä Korkeasaari pitäisi lopettaa. Korkeasaarihan tekee myös hyvin arvokasta työtä eläinten suojelusta. Ei se siinä mielessä ole pahimpia paikkoja kyllä. Eli Korkeasaari tekee paljon myöskin lajinsuojelua ja kaiken näköistä muuta. Ja haavoittuneita eläimiä viedään Korkeasaareen ja niin edespäin. Että kyllä Korkeasaarella paikkansa mun mielestä siinä on, mutta monet ajattelee sitä vaan, että niitä käydään töllistelemässä, mutta se on tapa rahoittaa ton Korkeasaaren toimintaa. Joo, tässä mä katson, oli tämä sunnuntai-vakio, niin 6 oikein. Tämähän alkaa olla ihan hyvää settiä. Atletico Madridkin hävisi, no ei ollut ihme kyllä. Että rivi oli vaikea. Mutta joo, Korkeasaarihan tekee myöskin tämmöistä eläinten suojelua. Eli sinne viedään haavoittuneita eläimiä ja niitä hoidetaan ja niin edespäin. Että ei se ole pelkästään se, että kun Seppo ostaa sitten jäätelöä ja kävelee ja katsoo, kun eläimet, leopardi kiertää häkissä ympyrään. Se ei ole pelkästään se Seppo, että siellä taustalla tapahtuu paljon muutakin. Ja yksi tapa, millä eläintensuojelua rahoitetaan, on tämmöiset eläintarhat, koska niillä maksuilla, mitä maksetaan eläintarha, toki yhteiskunta tukee myöskin, mutta niillä maksuilla, mitä maksetaan niin eläintarhaan, niillä tuetaan sitä toimintaa ja tehdään se mahdolliseksi. Poitson mielestä Itäkeskus pitäisi lopettaa. Joo. Onko Poitso Puhoksen ostoskeskus vielä voimissaan? Mä en ymmärrä, että miten sekin on voinut olla, kun se oli silloin joku, mä liikuin Helsingissä, niin se oli semmoinen niin kuin ajastaan jäänyt epämiellyttävä paikka. Kyllä se Puhos siinä on. Joo, okei. Se oli jälkeen jäänyt ja sehän aikoinaan piti purkaa se Puhos jo. Olisiko ollut jo 80-90-luvun, olisiko 90-luvun, kun Puhos piti purkaa, mutta eipä ole purettu. Pitäisikö tässä muuten heittää päivän kenot sisään, kun puhuit tuosta veikkauksesta? Niin. Kenoilut sisään. Joo, kimppakenot sisään tuosta. Ja katsotaan 3 arvontaa ja pannaan vain 50 senttiä panos. Vai pitäisikö se euro kuitenkin laittaa, kun kimppa? Panakoon sitten tuosta 8 ja noin 8 ja 9 ja sitten vielä 10. Tämmöinen vaatimaton vetäisy tähän päivän kenoihin. Onko porukkapeli? Tähän ei mahdu 6 mukaan tähän, mutta tarviko enempää mahtua?
Noin. Tuossa on päivän kenottelut. Puhuuko se Intersport oli ainoa hyvä liike siinä aikoinaan? Okei. Tuossa on kenottelurivi tälle päivälle. Ja se meni 6 osaan, mutta sehän on ihan hyvä määrä. Eli toi on siis päivä, ilta ja myöhäisillä arvontoihin 3 riviä. Euron panos, katsotaan mitä se kantaa. Tuskin sieltä mitään tulee, että sen voittoa odotellessa ei kannata lähteä pelailemaan. Oi, tässä nyt taas tulee mieleen tässä, kun mä otin aamupalaksi tämmöistä gluteenitonta leipää ja sitten miettii päivän syömistä, niin jauhe ja keitto olisi tuossa kyllä, mutta ei ole semmoista niin kuin älytöntä ruokahalua vieläkään. Ja katsotaan Seppo, painetaanko tuo paino alle 110 kiloa, niin pitäisikö siitä tehdä juhlalähetys, paino alle 110? No en mä ehkä siihen lähde kuitenkaan. Tuossa on paha juttu vaan nyt, kun mulla on tuossa vaaka, mikä näyttää hyvin tätä painon putoamista, niin nyt alkaa näyttää, että patterit rupeaa loppumaan. Eli kumpi tapahtuu ensin, meneekö alle 110 kiloa vai loppuko patterit vaassa? Paha tilanne kyllä sekin. Mä tuntuu, että nämä nykyajan patterit ei kestä enää samalla lailla kuin ennen, että entisaikaa kun johonkin taskulamppuun laittoi patterin, se saattoi vuosikin pelittää ihan hyvin, mutta nykypäivänä kun laittaa patterin, niin se on muutama kuukausi, niin se on loppu, vaikkei sitä niin hirveästi käyttäisikään. Jotenkin nämä pattereiden laatu on kyllä heikentynyt ja hinta noussut. Jotenkin musta tuntuu silleen näin, mutta en tiedä sitten, voi olla, että ne halpispatterit on halpispattereita. Katos, kenot meni saman tien loppuun. Lops. Joo. Markus sanoi, että aamut isänä ja seuraavalle 110 OK taas myöhässä salille jumppa. Joo. Tämä on tämmöinen ollut vähän niin kuin tahdon vastainen painonpudotus, mutta tästä on hyvä niin kuin ottaa sitten niin kuin narun päästä kiinni ja pudottaa se alle 110. Ei ole pitkä matka kyllä. Olikohan tuossa aamusta 110,5 tai 110,6 niin toi paino, että ei olisi paljon kyllä. Eli jos tästä nappaisi kiinni vaan, että kyllä se huomaa, että maha on kyllä pienentynyt, mutta toisaalta mulla oli maha kyllä aika turvoksissa, kun ne pumppasi ilmaa tonne, kun ne teki noin operaatiot. Että se oli kyllä kans aikamoista. Kyllä mä luulen, että ensi viikonloppuna pääsen jo salille. En mä oikein sitä aikaisemmin. Että on tässä vähän semmoisia tuntemuksia vielä, että ei välttämättä tee hyvää. Mulla on silleen, että tuo hikoilukin, että välillä tulee kauheat hikikohtauksia ja sitten ei. Eli tuo kuume vielä niin kuin vähän seilaa jonkun verran. Otas muuten tuosta kuume nyt samalla. Se on paha, jos tämä kuume lähtee nousuun, niin se tarkoittaa sitten, että se on ensiapuun lähdettävä. Ei ole mikään toivetila. Pieni elintason vatsasaura, se on voimaa. Niin, se on totta, jo ei tässä pyykkilautaa kaivata.
Oi. Mutta mä sanoisin näin, että meikäläisen penkkiura on loppu siltä osin, että en enää aio uudestaan yrittää mitään. Eli mun parhaat saavutukset penkkipunneruksessa. Nuorena nostin 156 kiloa penkistä ilman mitään varusteita. Ja sitten katapultilla nostin 167,5. Ja pakkotoistona tein 190. Siinä on mun penkki parhaat tulokset. Toki nuorena tein myöskin sen rautarunnarin ventin, eli 21 toistoa 100 kilolla, minkä uistelija teki tässä myöskin sitten. Niin ne on mun parhaat saavutukset. Eihän ne mitään maailmanlaatua ole noin, mutta mulle ne on kyllä ollut ihan hyvin. Kyllä mä aikoinaan, kun tähtäsin tuolla 150 penkissä ja sitten meni 156,5, niin kyllä se mun lähtökohdista oli kovaa settiä. Monet pääsee toki paljon helpommalla siihen, mutta mä olin niin laiha ja huonot ruokailut. Joo, mummo jumppaan. Kootmaiset kovat raudat itselleen meni sellaisiin raudat. Joo, kyllä ne kohtuulliset on. Että mulla oli omalla tavalla silloin, kun mä tähtäsin tuonne 150, niin sitten se meni aika lyhyessä ajassa sinne 155 ja sitten mä salit löysin vielä sellaiset pikkukiekot, että saa 156, eli se oli se totaalinen maksimi silloin ja ihan hyvä niin. Ruokakousseksi sitäkö saattaa paljon usein, vaan kohtuuskaikaa. Runnarilla on ollut voimaa ja se on hyvä on ollut joo. Kyllä mä oon ollut ihan hyvässä kunnossa. Soikohan tää nyt tää 36, tää on ihan hyvä. Mutta sanotaanko näin, Markus, jos puhutaan voimasta, niin silloin kun mä täytin 50, mä sain pakkomielteen, että mun täytyy penkistä saada 150 kiloa. Eli kun mä olin nuorena nostanut 156 kiloa, sitten kun mä täytin 50, niin mulle tuli pakkomieleen, että täytyy penkistä saada 150 kiloa. Ja mä en oikeastaan tehnyt paljon muuta kuin penkkiä silloin. Ja ilman mitään varusteita, ei edes rannesiteet oli ehkä jossain kohti, kun kävin ranteisiin, mutta sitä mä hinkkasin sitä penkkiä niin helvetistä, mutta pari vuotta meni pitkäksi, eli se 150 kiloa nousi noin 52 tai 53-vuotiaana, en ihan varmaan enää muista, kun sitähän nostoa tietenkään ei ole videoitu, koska tärkeämpää oli saada se nosto, koska tuolla salilla kun tekee noita suorituksia ja jos on ennätysraudat, niin se on vähän sama kuin olisi tuolla jossain kilpailussa, että ollaan lähtöviivoilla, niin se oma henkinen puoli kärsii siinä, että silloin kun saa rennosti nostaa ja kokeilla, että nouseeko, niin se nousee parhaiten, mutta sitten kun rupeaa virittelemään kameraa ja muita, niin pilallehan se nosto menee, jos on maksimiraudoista kyse. Toki on semmoisia, joilla on omat kuvaajat ja muut ja niin edespäin, tai jotka pystyy keskittymään niin hyvin, mutta sitä mä pidän ehkä kovimpana suorituksen, että 50 täytin niin penkistä 150, niin vaikka meni muutaman vuoden pitkäksi, niin se oli kovaa kyllä vääntöä, että se vaati kyllä ahkeraa käymistä ja miettimistä aina, että en lähtisi kyllä uudestaan sitä. Ja vielä kun töissä kävi, niin pitää miettiä aikataulut ja kaikki, ja voi helvetti, se oli kyllä. Se oli oma ruljanssissa. Mutta sittenhän mulla meni toi olkapää, se voi olla, että sekin vaikutti sitten, ja sitten mä olin tuolla salilla, siellä oli semmoinen voimailija paikalla, ja mä valitin sitä, kun tämä olkapää on vähän niin kuin ottaa, aina kun panee enemmän rautaa, niin se ottaa, niin hän suositteli, että kokeile katapulttia. Ja mä otin sitten katapultin, testasin hänen katapulttia ja huomasin, että olkapäähän ei sattunut yhtään. Toki se auttaa siinä aluslähdössä, mutta se ei ole mitenkään tärkeä juttu siinä mielessä, kun jos paikat on paskana, niin sittenhän tuli monta vuotta tehtyä katapultilla. Ja se on kyllä parhaita asioita kyllä, mitä avustusvälineitä, mitä voimailussa on. Eli
jos paikat on ihan paskana, niin sillä liikerata on paljon parempi ja pystyy sitten tekemään, jos haluaa tehdä. Mutta toki sitten normipenkkihän siinä laskee jonkun verran. Ei se nyt mahdottomia laske, mutta sanotaan nyt, jos vaikka norminosto on 140 kiloa, jos käyttää katapulttia vuoden verran, niin kyllä se ykköspenkki laskee sinne 125-130. Kyllä se sen verran ero on, mutta onko sillä merkitystä, jos pystyy reenaamaan, en mä tiedä. Penkki tuhoaa olkapäät lähes aina. Näin se Markus on. En tiedä yhtään, joka on paljon tehnyt penkkiä, jolla olkapäät on kunnossa. En tiedä kyllä yhtään ainutta henkilöä. Se on siinä, että kun se nostoo liikkeen, kun pystyisi tekemään silleen hallitusti sieltä alhaalta, mutta kun siinä väkisin se menee olkapäälle, sitten kun on tiukka paikka, että se on joku luontainen refleksi. Ja sitä on vaikea saada pois. Jopa ammattilaisnostajat kärsii näistä samoista vaivoista. Saatika tämmöiset harrastelija tai varannan maalarit. Mutta aika kauan mä pystyin reenaamaan kyllä. Menihän se muutama kerran siinä välissäkin se olkapää, mutta kolmeiset kässäripenkki on parempi olkapäille. Joo, se on sama juttu siinäkin, jos laittaa enemmän siihen kuin jaksaa, niin sama ongelma siinäkin on. Mutta toisaalta kässäri voi pudottaa aina, kun taas penkkipunneruksessa sitä ei voi tankoa oikein samalla lailla pudottaa. Ja mähän kävin silloin aikoinaan Myyrmäen salilla reenaa lähes yksin, melkein aina se ilmainen sali oli Myyrmäen uimahallilla, niin kävin siinä reenaamassa ja kyllä siinä muutaman kerran 100 piti pyörittää pois rinnalta, että siellä oli vielä semmoinen vähän kireä se tanko ja metalliset ne painot, niin kun nosti sen alas ja sitten kun ei jaksanutkaan, niin se piti pyörittää tuosta mahan yli, niin kyllä sekin toi jotain kokemusta tuon nostamassa. Markus on pyyhkeen lämmittäjä isoille pojille. Joo. Mähän olen muuten ollut varmistajana ystävälle Polar-pielille, mikä on aktiivinen näissä Rappio-kanavan sateessa, niin Polar-piel, niin mä olen hänelle ollut varmistamassa 160 noston, että Polar-pieli on ollut aika vahva nostaja kanssa tuossa. En tiedä nykypäivän tilanteesta, siitä on monta vuotta aikaa, että onko siinä jo sitten treenit jäänyt, mutta Polar-pieli oli kyllä kova penkkaaja ja kieltämättä. Sitä ei pysty väheksymään sitä nostajaa myöskään. Mulla on vielä Markus se, että mä oon ollut täysin naturaali nostana. Mä en ole käyttänyt muuta kuin aspiriinia joskus reenin jälkeen. Eli se on kyllä hidastanut kehitystä ja vaikeuttanut, mutta omalla tavalla mä oon ihan tyytyväinen, että en ole käyttänyt mitään aineita. Ja ei mulle oikeastaan ole sille tarjottukaan. Joskus on joku sanonut, että onko se, ja mua on epäilty tietysti joskus silloin, kun olin voimien tunnossa ja salille mentiin hei reeni, niin joku epäili, että on käyttänyt jotain aineita, mutta siitä intoa oli vaan niin paljon. Mutta joskus on kreatiinia käyttänyt ja sitten noita proteiinia, soijaproteiinia ja heraa. Siinä ne melkein mulla on. Joo. Markus 183, 95, 200 ei koskaan mennyt runnari kaikkeen. Vitusti meni itselle. Joo. Hyvä sätti, mutta sähän olette käyttänyt vissiin dopingia, eikö näin ollut? Vai onko mä väärin käsittänyt? Mutta se ei vähennä kyllä sitä oikeastaan. Mulla on pari kaveria, jotka on kanssa käytti aikoinaan. Ja nehän oli ihan eri lukemista tietystikin meikäläinen, mutta kuitenkin niin kyllä ne joutui reenaamaan helvetisti. Että ei se niinku mikään semmoinen taikatemppu ole. Että monet nuoret kun reenaa ja sitten rupeaa käyttää kiellettyä aineita, luulee, että tämä on joku ihmejuttu. No toki se auttaa siinä vaiheessa, mutta
nuorena dopingin aloittaminen on monesti kyllä virhe. Eli mä muistan, oliko se Räty, joka sanoi aikoinaan jossain Podauslehdessä tai jossain oli, että Suomessa pystyy hyvin niin reenaa ilman mitään dopingia kilpatasolla, mutta sitten kun mennään maailman tasolle, niin ei siellä pärjää, jos ei ole dopingia. Ja se oli muistaakseni Räty, joka sanoi näin. En ole ihan täysin varma, mutta epäilisin näin. Markus sanoi, että vitusti meni kaikkeen. Joo. Eikä se tuo salilla mikään ongelma. Toiset käyttää ja toiset ei. Ei sillä oikeastaan mitään merkitystä. Goldman, oliko Juhaa? Mikä Juhaa? Joo, se voi olla semmoinen juttu, että ihan nuorena ei kyllä kannata aloittaa. Se voi vaikuttaa sitten negatiivisesti, mutta sanotaanko näin, että jos mä nyt aloittaisin yli 20-vuotiaana reenaan, niin kyllä mä voisin itsekin miettiä sitä doping-juttua, jos halusin. Oli toi pitkä tie naturaalina vetää oikeasti tuonne 105, kun se oli pirun pitkä tie. Eli sitä olisi voinut nopeuttaa silloin aikana, mutta mä en tiedä, olisiko se muuten sitten ollut. Eihän sitä jälkikäteen osaa sanoa, koska ei ole kokemusta. Mä en edes tiedä, mitä aineita käytetään, en osaa sanoa, niin vähän mä niistä tiedän, mutta olisihan se tie ollut lyhyempi kyllä, varmaankin. Erittäin hyvin sanottu, ei mitään järkeä pilata terveyttä roinalla, ellei sitten huippu-urheilija. Markus ei kuulu, pääsetkää saleille omaa. Just näin, Markus, mä oon samaa mieltä, mutta sanotaanko näin, että jotkuhan on saanut tuossa niin kuin esimerkiksi dopingin käytöstä erittäin hyvän elämän, että jos ei mitään sairauksia tullut, ovat olleet hyvässä kunnossa, on saanut duunia jossain portsarihommassa ja menestyneet elämässä. Et ei se ole aina silleen, että jos käyttää dopingia, niin elämä menee perseelle ja sairaudet tulee. Et meillä on paljon esimerkkiä. Yhtenä esimerkkinä Arnold Schwarzenegger, eli hänhän on menestynyt elämässään nimenomaan sen takia, tai ainakin siltä osin, vaikka dopingin käyttänyt ja muuta, ja mä epäilen, että Stallone menee samaan pykälään, mutta he ovat välttäneet sairaudet, että ehkä he ovat osanneet sitten käyttää oikein, voi olla näin. Eli tuossahan on ongelma sama kuin kaikessa muussakin. Ongelma reenissäkin, jos sä reenaat liikat, niin paikkat hajoaa. Ja sit jos käyttää niin liikaa aineita, niin kroppa hajoaa. Näinhän se menee. Eli nuo yliannoksethan se ongelma on, mutta kyllä toi niin kuin monella on elämäntason parantanut. Joo, Arnold Schwarzenegger ja Arnoldin Ventti. Oi vittu. No joo, Markus, siitä mä matkin tuon rautarunarin Ventin, eli mähän tein nuorempana Arnoldin Venttiä ja sitten mä mietin, kun mä tein sarjaa tuolla 100 kilo penkissä, niin mä mietin, kun mä sain joku vähän alle 20, niin mä mietin, että jos mä pukkaisin 21 ja mä sain sen tehtyä, niin jälkikäteen nimesin sen sitten rautarunarin Ventiksi. Eli penkissä 100 kilolla 21 toistoa, niin se on rautarunarin Ventti. Toki nykypäivänä en siihen pystyisi. En tällä hetkellä varmaan tämän sairauden jälkeen millään tavalla, mutta tuo penkki ei ole silleen enää tärkeä. Se oli joskus maailman tärkein asia, miettikää sitä. Mä en mitään muuta ajatellut, että aamulla pääsee reenaamaan ja sen jälkeen saa ruokaa ja sitten voi illalla käydä ehkä toisen kerran reenaamassa. Se oli pelkkä ajatusmaailmalle tätä. Sali, syöminen, nukkuminen, miettikää sitä. Että jossain vaiheessa tosiaan tuli 2 kertaa päivässä käyttöön. Kyllä sitä on kusta päässä silloinkin. No joo, intoa kun on, eihän sillä. Eikä se sinänsä ole mitään ihmeellistä, kun katsoo näitä meidän huippu-urheilijoita, nehän reenaa käytännössä katsoo joka päivä ja koko ajan, että niillä ei paljon muuta elämää kanssa ole. Ja sitten jos on vapaa-aikaa, niin se valmentajan kanssa piirretään käppyröitä ja kaiken näköistä muuta. Että vaikka mä en itse ollut huippu-urheilija, mutta reeni oli kyllä aika kovaa kyllä. No se oli runnausreeniä silloin aikoina.
tämä rautarunnarin nimimerkki on vähän niin kuin siltaperunta. Nykypäivänä on ruikkurunnari niin sanotusti. Markus on 15 pinopenkkiläisellä, kai siitä alkoi alamäki olkapääleikkauksen jälkeen. Joo, näin se on, että se olkapää on myös niin liikkuva osa, että mulla on ollut sen kanssa kyllä ja ongelmia. Mulla ehkä meni silloin aikoinaan toi olkapää. Se voi olla, että mä tein sen 156 kiloa, että se siinä jo otti vähän kipuun, mutta myöhemmällä iällä, kun mä tein sotilaspenkkiä 110 kilolla ja sitten väkisin puristin sen viimeisen, olisiko 10 vai 11 toista, niin siinä se otti aika pahasti kipuun, niin siinä se varmaan meni. Eli sotilaspenkissä. Mä epäilen, että se on vaikea sanoa, kun olkapääkin on semmoinen, että se kipuilee monta kertaa ennen kuin se sitten lyö sopimuksen irti niin sanotusti. Mä epäilen, että se sotilaspenkissä tekeminen oli ihan typerä juttu kyllä. Eli siinä se melkein väkisinkin menee sitten tuonne etuolkapäälle se nosto. Mikä ruikkurunnari? Niin, 110 kohta paino, niin kyllähän se on, kun miettii, että 116,5 oli paino ja sairaalassa oli 118, kun oli pumpattu vettä täyteen. Onhan se aikamoinen pudotus tässä parin viikon aikana, eli käytännössä 3 kilon viikkotahdilla. Eli onhan se ollut kova pudotus painon suhteen. Ja ensi viikonloppuna alkaa sitten penkin apuliikkeessä. Vetoa mä teen vasta sitten seuraavalla kerralla, että en aloita noista vedoista, että se ei tunnu hyvältä nyt ajatuksena. Mutta kyllä tässä tuntuu, katsoo peiliin, niin kyllä näkee, että sairaus on jättänyt jälkeensä, kyllä se huomaa. Mutta kyllä mä ajattelin, Markus, että ensi kesänä vielä vedetään boksinpallo yli 930. Mulla on paras tulos muistaakseni 954, jos en ihan väärin muista. Ja viime kesänä taisi mennä 945. 950 ei viime kesänä mennyt, mutta edellisenä meni. Niin kyllä mä yritän, että ensi kesänä vetästään juhannuksen tiimoilla 940 boksinpalloa. Katsotaan, onko tämä vaikuttanut siihen tämä tauti. Että se on semmoinen mittari hyvä toi boksinpallo. Että siinä näkee sen liikkuvuuden ja muunkin, että miten on. Katsotaan ensi kesänä, miten menee toi boksinpallo. Mutta alle 900 ei jäädä. Siellä ollaan vaikka aamustiltaan, että alle 900 ei boksinpallossa jäädä tänäkään vuonna. Mulla on tavoite, että 70 saakka niin täytyy tuo 900 saada boksinpallo. Jotain tavoitteita on. Mutta kesän kisat kyllä mä sanoisin, että on taputeltu. Että mulla oli ajatus mennä painoon heittää kiekkoon. Maastavekunnilaisen Pekkan en koskaan saa, mutta 260. Joo, maastaveto on kova. Mulla on joskus aikana nuorena joku 200 ollut, mutta en mä ole koskaan oikein hyvä ollut siinäkin. En mä tiedä, mikä tuo boksinpallo on. Onko se joku ihan uusi juttu? Kyllä sä erittäin hyvin tiedät, minkä takia sä trollailet. Että kannattaisiko nyt lopettaa se trollailu? Mutta en mä missä oikeissa kisoissa ollut, mutta ollaan me näitä tubettajakisoja ollut ja siellä on voitettu ja hävitty, ei se sen kummallisempaa. Mutta kyllä mä sanoisin, että jos mietin, että mä oon lyönyt siellä 6-5 iässä, niin kyllä mä aika hyvin pärjännyt kuitenkin noissakin. Sanoisinko näin. Jos miettii, että mä olisin silloin aikoinaan, kun oli 156 penkkiä muutenkin voimien tunnossa, niin kyllä olisi noin boksinpallotulokset ollut hieman vielä kovempia.
Mutta kyllä noin 6-5 ikään on aika hyviä ollut noita tulokset boksinpallossa. Kyllä nuorempia pitäisi tämmöinen vanha Piero voittaakin, eikä siinä ihmeellistä ole. Olisi aika huolestuttavaa, jos tämän ikäinen ukko voittaisi kaikki boksinpallossa, niin kyllä olisi huolissani sitten aika paljon. Joo, jos miettii niin omia juttuja, niin ei sitä kannata vertaa tämmöisen vanhaa äijää, että kannattaa oman ikäisiin verrata, niin se on se oikea vertailukohde. Sieltä näkee sen oman tilanteen ja missä tilanteessa muuttuu. Ja tämmöiset vanhat äijät, nämä on vanhoja äijiä, että eikä niiden kanssa. Kysyin, kuulosti isoilta luvuilta tulokset. On ne isoja lukuja niin kuin 6-5, niin on ne ihan kohtuullisia. Mutta tuo boksin pallokin on vähän sellainen päiväkohtainen ja pallokohtainen, että on mulla jossain jäänyt alle 800kin tuolla. Olisiko ollut toi Lammilla oli se boksin pallo, missä ei ollut ilmaa, niin siinä jäi alle 800. Eli mulle on tärkeää, että boksin pallossa on ilmaa, että se on kova. Sille se sopii mulle parhaiten. Jos on löysä, niin ei tule oikein mitään. Löysä äijä lyö löysään palloon, että ymmärrä, että 1+2 on, tai 1+1 on 2. Mutta silloin kun löysä ukko ja kova pallo, niin se on suurin piirtein osuu silloin. Ja kyllä mä uskon erittäin hyvin, että 940 tänä vuonna kesällä läpäistään, mutta mä otan videon, niin katsotaan sitten sitä. Mutta nyt jos lähtisi, niin en lähtisi edes lyömään, että sen verran vielä nämä paikat varat. Katsotaanpas tuosta. Joo, mä laitan sulle kohta videon tästä, niin ei tarvitse ihmetellä. Markus suosii portsarin avokasta. Joo, se on tehokas kyllä. Se on kyllä tehokas. Ja monesti ihminen, kun alkoholin vaikutuksen alaisena, niin toi avokas on, niin se vie sen tasapainon kokonaan sitten. Mäpä näytän sulle tästä erittäin hyvin sanottu, niin ei tarvitse sun arvailla. Näytämme sinulle tämän. Mistä mä nyt löytäisin tuon? Tuosta presenttiä, Sare Screenia tosta. Noin, laitetaan toi näkyviin ja sitten isonnetaan ruutu. Oletko valmiina? Oletko valmiina? Erittäin hyvin sanottu. Niin tässä tulee tämä 64-vuotias. On tästäkin jo 3 vuotta aikaa. Kohta 4. Laitetaanko tästä tämä pyörimään? Ei kun hetki, niin otetaan äänet mukaan. Ilman ääniä on mitään tämä. Äänet täytyy olla noin.
muuten lähti hyvin. 951. Meni 950 rikki. Oi perkele. No niin, siinä oli yksi lyönti. Joo, siinä oli tuo yksi lyönti tuota. Runnari aika vanha ja hyvässä. Joo, kohta 70 Markus lähestyy tässä. Että eihän tässä ole kuin pari. Tänä vuonna tulee 68 vuotta. On se. Mutta nyt oli kovat tilanteet, tämä umpisuoli ja sitten tuo verenmyrkytys. Nyt oli kyllä pahat tilanteet. Meinas väkisin tuo henki lähtee, mutta olisihan tässä taivallettu aika kauan ja siinä kai mitään. En mä tiedä, onko se kova suoritus, mutta suoritus kuitenkin. Eli kyllä toi melkein joka vuosi on tuo 950 mennyt eri laitteissa. Mä oon lyönyt, siis mä en oikein tiedä, varmaan 20-30 eri laitteeseen on lyönyt ja en nyt kaikissa ei ole mennyt, mutta yli 900 on mennyt kyllä melkein kaikissa, mutta niissä on hieman eroja. Eli kyllä se jotenkin mulle on varsin ei tarvitse hävetä mitään hyvässä kunnossa olet ollut ja tulet olemaan. Joo, on se varmaan niinkin kyllä, mutta oonhan mä käynyt salilla 40 vuotta. Et mä uskon, että siitä se johtuu, että on pysynyt kohtuullisesta. Tuo aerobikkinen kunto on nyt päässyt vähän huonoksi. Ja tänään oli talvivarusteet pantiin pois ja tänään piti lähteä kevätvaatteille. Ja eihän sieltä muuta tullut kuin räntää ja lunta, niin mun täytyy kämpässä vetää ympyrää tämä päivä. Niin ehkä se tästä. Semmoinen peruskävely tänään ottaa. Ja harmittaa kyllä, etten päässyt tänään tuonne. Mä en pysty noin kengin lähteen ja noin vaatteilla tänään. Että sohvalla makaajat on erikseen. Mä oon ihan täys sohvalla makaaja kyllä. Se on lempipaikka meikäläiselle. Mutta toki salikin on kiva paikka, että se on vähän. Mä sanoisin, että jos puhutaan terveydestä, niin tupakka on pahin, mitä ihminen voi terveydelleen tehdä. Vai mitä, Miia? Tupakka pois. Se on pahin, mitä ihminen voi terveydelleen tehdä. Eli sanoisin, että se on kyllä, tupakka on semmoinen, mitä oikeasti pitäisi lailla kieltää täysin. Se tekee ihmiselle kaikista eniten haittaa. Se tekee, kasvot rypistyy, keuhkot menee, elimistö rakaa ja niin edespäin. Niin älkää polttako ihmiset tupakkaa. Se on täysin turha ja se on typerän näköistäkin vielä. Markus, 12.13 salaa nostelin velen Veideri penkkiin ja vinopenkkiin salille. 14-vuotiaat Ilnes Solana Fitness, nyt 48. No sullakin 50 lähestyy. Et ihan nuori poika enää ole. Joo, mä itse aloitin aikoinaan nuorena, ennen kuin tuon salin löysin, niin mä tilasin Hoppuhallista pullwalkerin ja sillä tuli reenattua. Ja sitten pullwalkerin jälkeen vielä kaverilla oli twisteri. Ja sitten tuli twisterillä tehty ja se tuli joku sen kerran leukaan kolautettua se twisteri, että se oli kyllä muistossa vieläkin. Kai Mikael ei ole koskaan tupakat, olen todella hienoa Kai Mikael, se on hyvä asia. Markuksella 50 kiimalla, niin 50 villitys. Pahat tilanteet tulossa. Mutta joo, tosiaan mä aloitin aikoinaan pullwalkerilla ja sitten twisterillä ja sitten mä asuin tuossa Vantaalla, niin mä kävin Myyrmäessä ja Kuntorajalla kiertää ympyrää ja sitten siellä oli ne puupölkyt, mitä nosteltiin. 3 eri painoista puupärkkyä. Alkuun ei saanut sitä ensimmäistäkään nousee. Mutta sitten kun jonkun aikaa siellä kävi, niin nousi se painavinkin pölkky. Ja sitten tuli vedettyä sinne leukaa ja muuta. Ja sitten siinä kerran olin siinä pölkyn luona ja siihen pysähtyi yksi toinen, joka kävi siellä kuntolenkillä. Ja pysähtyi siihen ja sitten ruvettiin siinä juttelemaan ja
mä sanoin, että olisi kiva, kun tässä olisi jossain oikein kuntosali, että pääsisi oikeasti reenaan, niin hän sanoi minulle, että tuossa Myyrmäen uimahallilla on ilmainen kuntosali, että onko sä siellä käynyt. Mä sanoin, että en ole käynyt, en mä tiennyt, että semmoinen onkaan. Ja sitten mä menin sinne Myyrmäen uimahallin kuntosalille ja siihen mä jäin koukkuun saman tien. Eli se oli semmoinen, mihin mä jäin niin kuin saman tien koukkuun. Mä olin sitten siellä joka päivä, kun oli ilmainen. Mä en muista, oliko se lauantaisia ja sunnuntaisia auki, en ole varma. Mutta siitä on niin pirusti aikaa. Kai Mikael sanoi, että 58V mulla seisoo vieläkin. Joo, ei mullakaan tuommoisia erektio-ongelmia ollut kyllä. Että ei ole tarvinnut sinisiä pillereitä. Mutta ei se toki tässä iässä enää samanlaista menoa kuin nuorempana. Totta kai ikä vaikuttaa, mutta ei ole semmoista ongelmaa vielä ollut. Voihan se olla, niin kuin tämä erittäin hyvin sanottu, että pitäisi käydä eturauhanen rassaamassa, mutta ei ole vielä erittäin hyvin sanottu tullut sitä hetkeä, mutta mennään sitten, kun se hetki tulee. Eikä se sen kummallisempaa. Mitä sitä turhaa miettiä? Elämässähän pitää mennä sillä tavalla eteenpäin, että sitten kun ongelmia tulee, niin sitten niitä rassailla. Ei niitä etukäteen tarvitse paljon rassailla. Mutta joo. Eli 68V tänä vuonna ja ei mulla mitään kyllä ongelmia ollut lipidon kanssa niin sanotusti. Pääasian terveys on tärkeä juttu kyllä, se on näin. Eikä pelkkää fyysisesti, että henkisen terveys on tärkeä myöskin. Ainahan meillä kaikilla vähän sirittää, mutta se, että pysyy jossain balanssissa, niin se on tärkeää. Fyysinen ja tietyllä tavalla pääkoppa pysyy kasassa, niin se on kyllä hyvä. Mullakin on vähän sitä taiteellista luonnetta ja semmoista, niin joskus on vähän vaikeuksia ollut pysyä ruodussa niin sanotusti, mutta nykypäivänä se on kyllä helpottunut. Et joskus aikoinaan, kun mä maalasin taulujakin, niin mulla oli semmoinen mania päällä, eli mä tein samaan aikaan monta eri taulua. Ja kaikkihan oli täyttä paskaa, niin kuin yleensä on taide, mutta mania oli päällä, niin nykypäivänä pystyisi ehkä rauhallisemmin miettimään. No mähän yritin tuossa aloittaa maalausta ja sitten mä rupesin maalaamaan taimesista taulua, niin se meni niin huonoksi. Mä en saanut siihen sitä, mitä mä halusin, niin mä pistin roskikseen kaikki maalaustarvikkeet. Taimesi lopetti minun maalausurani, uuden maalausuran. Se oli virhe alkaa taimesiä maalaamaan. Eli se oli iso virhe kyllä. Tai en mä tiedä, olisiko se nyt ollut. Mutta ehkä mä joku päivä taas tartun pensseliin ja katsotaan nyt, mitä siitä syntyy sitten. Eihän siitä mitään nättiä synny eikä kaunista, mutta jotain kuitenkin. Elämä on vähän sillä tavalla, että meidän täytyy näitä asioita tehdä silloin, kun me eletään. Että sitten kun viimeisillä metreillä on turhasta on miettiä, että olisi ollut kiva tehdä tauluja tai kiva rupea laulamaan tai jotain muuta, niin se on sitten myöhäistä. Niin kuin tuo American Idolsissa aika vanhoja laulajia, niin se ura on niin sanotusti mennyt jo. Mutta taidetta toki voi tehdä. Ja mulla ei ole koskaan laulajauraa ollut, kun mä en osaa laulua. Ja onneksi mä itse sen ymmärrän. Eli omalla tavallaan niin kuin jotkut asiat on hyvin, kun itse ymmärtää. Eli mä itse ymmärrän, että minusta ei ole laulajaksi, niin mä en ole sitä. Toki mä oon laulukappaleen tehnyt, mutta se oli vähän huumorijuttu. Mutta ei minusta laulajaksi kyllä ole. Eikä oikeastaan taiteilijaksi. Mutta semmoisia näppäriä pikku sanailujuttuja mä osaan kyllä tehdä, että sillä tavalla on kirjallista lahjakkuutta. Kirjoitustaito toki on siellä kansakoulutasolla, mutta tietyllä tarinan kirjoituslahjakkuutta, sitä mulla on. Mä oon tehnyt sellaisia pikkutarinoita, jotkut on ihan hauskoja kyllä. Mä jälkikäteenkin ajatellut. Ihminen on hirveän kriittinen omille tuotoksille. Eli varsinkin tuo taulujen maalaaminen siinä on itsekritiikki on kyllä aika kova, että kun tietää, että on niin paljon parempiakin, mutta jos maalaa vaan niin kuin omasta ilosta, niin sitten se toimii.
Mulla on yksi tuttu maalari, mikä maalasi mun mielestä erittäin hyviä tauluja, mutta hän ei halunnut niitä julkisuuteen. Hän oli tosi paljon niin kuin tauluja tehtynä ja hienosti kehystettynä, itse kehysti ja muuta, mutta hän ei halunnut niitä julkisuuteen. Eli hän vaan halusi maalata. Se on kyllä mielenkiintoinen juttu. En tiedä, mitä hänellä on tapahtunut, onko kuollut ja onko näitä tauluja jossain, mutta käsittämätön lahjakkuus, mutta ei halunnut esille näitä tauluja. Mutta ei kai tässä muuta. Mä taidan rupea miettimään, mitä ruokaa tänään söisi. Toki ei se vaikea mietintä, mulla on jauhelijakeittoa, mutta jos sitä miettisi, miten se saisi siististi syötyä. Ja sitten mä mietin jotain kävelyä, miten mä saisin sen suoritettua. Ja sitten ruvetaan miettimään Suomi-elokuvaa. Katsotaan muuten, mikä on tänään Suomi-elokuvana. Että onko se sekään sitten kovin iloinen asia. Miehen kunnia. Mikähän toi oli? Mies varastaa kuolleen ystävänsä käsikirjoituksen ja julkaisee omana romaanina. No toihan on ihan kiva kyllä, joo. Joo. Toihan voisi olla ihan ok Suomi-leffa tälle päivälle. Mutta joo, kiitos kaikille, kun olitte täällä mökkiseurana ja mukavaa maanantaita ja alkuviikkoa. Että kyllä se tästä kevät tulee. Ja, Markus tekee makrilaatikko lasagna 3 päivän ruoat, hyvä kokki siivoo aina jälkeensä. Se on juuri, Markus, näin. Mä itsekin teen ruokaa, mä siivoon sen jälkeen kaikki paikat, niin se on paljon kivempi sitten syödä. Joskus mä kyllä syön ensin, jos mä tässä on, mutta kyllä mä, siivoon jälkeni aina että se kuuluu siihen kokkaamiseen, että hella on puhdas ja jäljet siivottu. Se on kivempi sitten aloittaa uudestaan kokkaamaan. Mutta joo, kiitos kaikille ja mukavaa alkavaa viikkoa. Ja muistakaapa yläpeukut, arvoisat katsojat.